kerran. Minun on ilo toivottaa teille tervetulleeksi tähän ensimmäiseen Arts Equal-hankkeen tutkijoiden ja hankkeen vuorovaikutuskumppaneiden kohtaamiseen, eli oppimisjameihin. Minun nimeni on Heidi Westerlund ja olen Arts Equal-hankkeen ja konsortion johtaja. Ja tässä vieressäni on Kai Lehikoinen, hankkeen varajohtaja ja vuorovaikutuskumppaneiden yhteyshenkilö. Noin vuosi sitten Suomen Akatemian strategisen tutkimuksen neuvosto lanseerasi uuden tutkimusrahoitusmuodon, ja tästä löytyi siis rahoitus taiteen ja tasa-arvon tutkimukselle. Strategisen tutkimuksen neuvosto halusi tukea tiedolla johtamiseen, ratkaisuja suomalaisen yhteiskunnan uudistumiseen ja ideoita työelämän tulevaisuuteen. Neuvosto halusi myös kehittää toimintatapaa, jossa korkeatasoinen tutkimustieto voisi tavoittaa monipuolisesti tiedon käyttäjät ja antaa entistä paremmat mahdollisuudet tutkimustietoon pohjautuvalle päätöksenteolle suomalaisen yhteiskunnan eri osasektoreilla. Taustalla oli myös ajatus, että tämän päivän monimutkaisessa maailmassa ilmiöt ja yhteiskunnan haasteet vaativat myös tutkimukselta monitieteistä ja ratkaisukeskeisempää lähestymistapaa. Eräänlaista systeemistä ajattelua, joka ylittää hallinnon ja toimialojen rajoja sekä yhdistää eri alojen osaamista aivan uudella tavalla. Strategisen tutkimuksen neuvosto näkee, että tutkijat voisivat edistää jopa radikaalia kulttuurivallankumousta, jolla päästäisiin eroon näistä siilomaisista toimintaympäristöistä. Arts Equal-hanke rahoitettiin strategisen tutkimuksen neuvoston tasa-arvo-ohjelmasta, joka oli yksi kolmesta poliitikkojen valitsemasta temaattisesta tutkimusalueesta. Poliitikot eivät valinneet tutkimushankkeita eikä tutkijoita, vaan nämä teemat. Mikä on siis Arts Equal-hankkeen ydinajatus? Miten me pärjätään tulevaisuudessa? Täällä Suomessa. Mistä eriarvoisuus johtuu? Entä ne mekanismit, jotka tuottaa sitä? Me uudistetaan peruspalveluja, mutta miten käy tasa-arvon? Ollaanko me silloin yhdenvertaisina samalla viivalla? Mitä me tarvitaan onnistuaksemme yhdessä? Miten meistä jokainen saisi osallistua? Mun mielestä me kuitenkin tarvitaan kaikkien osaamista ja luovuutta yhteisen tulevaisuuden rakentamiseen. Mä haluaisin, että jokainen meistä uskaltaisi ottaa käyttöön oman potentiaalinsa. Mitä jos vaihdettaisiin radikaalisti näkökulmaa? Entä taide? Voisiko taiteet muuttaa pelin säännöt? Taiteet vois synnyttää rohkeasti uutta luovaa ja osallistuvaa kansalaisuutta, eikö voisikin? Taiteen ei tarvitse olla vaan harvojen etuoikeus tai osa jotain kunnan kulttuuritoimea. Mitä jos se olisikin kaikille kuuluva peruspalvelu? Silleen, että sitä saisi kouluissa, vanhainkodeissa tai vaikka vankiloissa julkisena palveluna. Lisäisikö ne hyvinvointia ja edistäisikö tasa-arvoa yhteiskunnassa? Meillä kuitenkin on mahdollisuus rakentaa sosiaalisesti ja taloudellisesti kestävä Suomi, joka on luova, mukaansa ottava ja tasa-arvoinen. Eikö olisi hienoa, että vaihdettaisiin radikaalisti näkökulmaa? No niin, Kai, kertoisitko, mitä Arts Equal-hankkeessa tutkitaan? No niin, tämä vajaa 6 vuoden konsortiohanke tarkastelee taiteita, taidekasvatusta ja uusia taidelähtöisiä palveluja tasa-arvon näkökulmasta. Se muuttaa perinteistä ajattelua ja kysyy aika radikaalisti, voitaisiko taidetta ja taidekasvatusta tulkita uusiksi siten, että ne eivät olisikaan vain harvojen etuoikeus, vaan kaikille kuuluva peruspalvelu. Voisiko tällainen uudelleen tulkinta tarjota perspektiivin, josta käsin voitaisiin edelleen tuottaa uutta tietoa siitä, miten taide julkisena palveluna voisi edistää tasa-arvoa ja hyvinvointia yhteiskunnassa. Tulkitsemme mahdollisia epätasa-arvon synnyttäviä mekanismeja taiteessa, taidekasvatuksessa ja taidelähtöisissä palveluissa sekä myös yleisemmin yhteiskunnassa. Sen lisäksi me myös tutkimme taiteen, taidekasvatuksen ja taidelähtöisten toiminnan mekanismeja, ymmärtääksemme paremmin, miten taiteessa ja taiteiden kautta, miten tapahtuu oppimista, miten syntyy hyvinvointivaikutuksia. Tarkastelemme
koulujen taidekasvatusta, taiteen perusopetusta, sote-alaan integroituja taidelähtöisiä palveluja sekä yhteiskuntavastuunsa tiedostavia taideorganisaatioita, kuten myös taiteilijuuden ja taidekoulutuksen uusia koulutushaasteita. Hankkeen puitteissa tehdään lukuisia interventioita, jotka liittyvät muun muassa seuraaviin teemoihin. Luova taiteen tuottaminen jokaisen koululaisen oikeutena, poikien osallistuminen taiteen perusopetukseen ja uusien digitaalisten teknologioiden mahdollisuudet koulujen taidekasvatuksessa. Erilaisten oppijoiden taidekasvatuksen erityistarpeet ja menetelmät, myöhäisiän taidekasvatuksen merkitys tulevaisuuden yhteiskunnassa, yhteisötaiteet vanhustyössä ja kotihoidossa, taiteen keinot ja yhteiskuntaan osallistuminen monikulttuurisessa nuorisotyössä, yhteisötaide sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöjen kulttuuritoiminnassa, kuorolaulu- ja teatteri-improvisaatio osana opiskelijaterveydenhuoltoa liittyen opiskelijoiden sosiaalisten fobioiden ja esiintymispelkojen voittamiseen. Tasa-arvoa, osallisuutta ja vuorovaikutusta ja keskinäistä arvostusta vahvistavat taidetilaisuudet. Tutkimme myös taiteen, taidekasvatuksen ja taidelähtöisten palvelujen sosiaalisia ja taloudellisia vaikutuksia. Hankkeessa eri toimintaympäristöjä tarkastellaan holistisesti. Toisin sanoen kysymme, miten erilaisia taiteen ja taidekasvatuksen toimintaympäristöjä pitäisi muuttaa, jotta taiteen, taidekasvatuksen ja taidelähtöisten palvelujen kautta saataisiin vahvistettua luovaa, yhteiskuntaan osallistuvaa ja vastuullista kansalaisuutta. Eli Arts Equal tavoittelee siis Suomea, joka on tasa-arvoinen, mukaan ottava ja luova. Mitä tällä tarkoitetaan? No, kuten tuossa videossa äsken sanottiin, jotta pärjäisimme täällä Suomessa myös tulevaisuudessa, tarvitsemme sitä, että me kaikki yhdessä otamme vastuuta tämän maan tulevaisuudesta, jokainen omien kykyjemme mukaan. Siihen tarvitsemme aktiivisesti yhteiskuntaan osallistuvia, luovia ja vastuullisia kansalaisia. Mutta siihen tarvitsemme myös avoimen ja mukaanottavan yhteiskunnan, joka kannustaa ennakkoluulottomaan luovuuden ja muiden inhimillisten voimavarojen yhteiskäyttöön. Mutta mitäs Heidi, tämä sitten tarkoittaisi tutkimuksena? No, Arts Equal-hankkeessa tutkimukseen sisältyy useimmiten taiteen tekeminen tai taidekasvatustoiminta. Näitä ei useinkaan voi erottaa. Useimmat tutkijat ovat taiteilijoita tai taidekasvattajia, molempia useimmiten myös. Tutkijat toimivat läheisessä vuorovaikutuksessa erilaisten kansalaisryhmien kanssa. Meitä kiinnostaa erityisesti ihmisten subjektiiviset näkemykset, kokemukset taiteesta ja taidekasvatuksesta. Lisäksi Arts Equal-hankkeen tutkijat pyrkivät tarkastelemaan taiteita, taidekasvatusta ja taiteen palveluja suhteessa muihin aloihin systeemisinä kokonaisuuksina ja tunnistamaan taiteiden ja muiden alojen välisiä synergiaa tuottavia mahdollisuuksia. Tässä meidän moni- ja poikkitieteellisessä hankkeessa on nyt jo yli 50 tutkijaa eri pituisilla kokoisilla tutkimuskausilla. Tutkijat tulevat kolmesta yliopistosta, taideyliopistosta, Turun yliopistosta ja Lappeenrannan teknillisestä yliopistosta sekä kahdesta tutkimuslaitoksesta, kulttuuripoliittisen tutkimuksen edistämisinstituutti Kuporesta ja Työterveyslaitokselta. Nyt mä aloisin esitellä meidän tutkijat ja pyydän teitä nousemaan ylös sitä mukaan, kun nimenne mainitsen. Eli ensimmäinen ryhmä on taidekouluissa ja tässä tiimin johtajana on professori Eeva Anttila, joka ei ilmeisesti ole paikalla. Sen lisäksi on Marja-Leena Juntunen, Heidi Partti, Isto Turpeinen, Hanna Nikkanen, Riku Saastamoinen, Minja Koskela, Mari Martin, Anniina Suominen, Mari Tervaniemi, Kaisa Tiippana, Mariana Siljämäki ja Tomi Duffa. Tähän väliin voi sanoa sen, että professori Eeva Anttila on tällä hetkellä Jyväskylässä käynnistämässä yhtä tähän tutkimukseen liittyvää interventiota ja sen vuoksi osa porukasta puuttuu. Toinen ryhmä on taiteen perusopetus kaikille ja tiiminjohtajana on professori Lauri Väkevä. Ja tässä ryhmässä toimin siis myöskin minä ja Marja Heimonen, Aleksis Kallio, Isto Turpeinen, Tuuli Kilaes, Hanna Kamenski,
Anna Kuoppamäki, Sanna Kivijärvi ja Kati Nieminen. Kolmas ryhmä on terveys-, sosiaali- ja hoiva-alaan integroitu taide, tiimijohtajana Kaili Hikonen. Ja tässä ryhmässä toimivat siis Marja-Liisa Honkasalo, Anne Pässilä, Anu Laukkanen, Satu-Mari Jansson, Eeva Siljamäki, Liisa Laitinen. Ja neljäntenä yhteiskuntavastuunsa tunnustavat taideorganisaatiot ja taiteilijat, tiimijohtajana Sari Karttunen. Ja hänen lisäkseen sitten Lea Kantonen, Minna Heikinaho, Anu Koskinen, eipä näytä olevan tiimi nelosesta, Jussi Lehtonen, Annukka Valo, Katri Hirvonen-Nurmi, Anne Teikari, Liisa-Maija Hautsalo, Pekka Kantonen, Kirsi Törmi. Viidentenä taiteen vaikutukset tasa-arvoon ja hyvinvointiin, tiimijohtajana Pia Houni Työterveyslaitokselta. Ja hänen lisäkseen Pia Seppälä, Sara Lindström, Heli Ansio, Patrick Furu ja Riitta Dagaa. Ja sitten viimeisenä kuudentena ryhmänä tulevaisuusvisioita, systeemiajattelu ja toimenpidesuositukset, ja tässä tiimijohtajana toimin minä. Ja sen lisäksi sitten kaikkien muiden ryhmien ryhmänjohtajat, eli Kai Leikoinen, Eeva Anttila, Pia Houni, Sari Karttunen, Lauri Väkevä ja sitten vielä Marja-Leena Juntunen, Patrick Furu, Pauli Rautiainen, Tuulikki Laes, Sari Levänen, Alvi Odendaal ja myöskin muita jatkossa. No niin, Kai. Ehdin jo tuossa sanoa, että tämä on oppimisjami. Kerrotko, mikä on oppimisjami? No, oppimisjamit lainaa nimeään jazz-musiikin jammailusta. Ja se on taiteen toiminnan logiikkaa hyödyntävä työskentelymenetelmä, joka on luotu yhdessä taiteen ja taidepedagogian ammattilaisten sekä innovaatio- ja organisaatiotutkijoiden kanssa. Anne Pässilä tässä edessä fasilitoi tänään iltapäivällä näitä jameja. Hän on ollut kehittämässä tätä menetelmää. Oppimisjamit antavat mahdollisuuden luoda yhteyksiä eri ammattilaisten kanssa. Sen vuoksi olemmekin kutsuneet tänne tänään ihmisiä varsin monilta eri aloilta. Tavoitteena on inspiroitua eri ajattelu- ja toimintatavoista ja kohtaamisesta. Pointtina on saada ideoita omaan työhön ja oman työn kehittämiseen. Samalla annamme tilaa omalle luovalle ajattelulle ja innostumiselle. Nämä oppimisjamit liittyvät vuorovaikutukseen hankkeen kannalta tärkeiden sidosryhmien kanssa. Meillä on tässä hankkeessa mukana yli 30 vuorovaikutuskumppania, kuten esimerkiksi opetus- ja kulttuuriministeriö, sosiaali- ja terveysministeriö, opetushallitus, taiteen edistämiskeskus, aluehallintovirastoja, kuntaliitto, Espoon, Helsingin, Kajaanin, Kuopion ja Turun kaupungit. Kiinnostusta on ollut myös Tampereella, Vaasassa ja Rovaniemellä. Kouluja ja oppilaitoksia on mukana, taiteilijajärjestöjä, lukuisia kansalaisjärjestöjä, kuten myös tutkimusyhteisöjä kotimaassa ja ulkomailla. Jotkut näistä vuorovaikutuskumppaneista osallistuvat tutkimuksen suunnitteluun, toiset ovat mukana tulosten tulkinnassa ja toimenpidesuositusten kehittämisessä. Tämän vuorovaikutustoiminnan tavoitteena nimenomaan on, että tutkimustuloksiin perustuvat toimenpidesuositukset olisivat toteuttamiskelpoisia, ja niitä otettaisiin käyttöön kansallisesti, alueellisesti ja myös paikallisesti eri puolilla Suomea. Tällaisten pari kertaa vuodessa järjestettävien oppimisjamien lisäksi muita vuorovaikutustoimenpiteitä tulevat jatkossa olemaan muun muassa Studia Generalia-sarjamme, joka muuten alkoi eilen meidän Uudesta-Seelannista tulleiden tutkijavieraiden monikulttuurisuutta käsitellellä paneelilla musiikkitalossa. Ja seuraavat Studia Generalia luennot ovat maanantaina ja tiistaina 14. ja 15. päivä maaliskuuta. Meillä on vierana taidesosiologi Pascal Gillen Groningenin yliopistosta Hollannista. Hän puhuu maanantaina taide julkisessa kaupunkitilassa, taiteilija julkisessa tilassa.
ja tiistaina hän puhuu hybriditaiteilijuudesta ja taidepedagogiikasta taiteen ulkopuolella. Lisäksi meillä on Arts Equal Newsletter ja erilaisia verkkomateriaaleja. Kai kertoisitko vielä, mitä muuta on tehty Arts Equal-hankkeessa tähän mennessä? No, tähän mennessä on tehty vaikka mitä. Hanke käynnistyi lokakuussa ja kick-off oli marraskuussa musiikkitalolla, mutta tämä hanke ei lähtenyt varsinkaan eikä mitenkään nollasta, vaan taustalla on paljon aikaisempaa tutkimusta ja tutkimusryhmiä, kuten myös opetus- ja kulttuuriministeriön, sosiaali- ja terveysministeriön ja työ- ja elinkeinoministeriön ohjelmatyöskentelyä yhdessä ja erikseen useiden vuosien ajalta. Muutamia jo käynnissä olevia tutkimuksia ja väitöskirjatutkimuksia linkitettiin myös tähän hankkeeseen. Nyt alkuvaiheessa tutkimusryhmät ovat hioneet tutkimussuunnitelmiaan, organisoineet tutkimuksellisia järjestelyjään ja tuottaneet yhdessä taustaselvityksen hankkeen kannalta merkittävän kansainvälisen tutkimuksen nykytilasta. Tämä raportti jaettiinkin teille tänään tänne tullessanne. Lisäksi hankkeessa on valmistunut ensimmäisiä julkaisuja, kuten tutkimusartikkeli kuorotoiminnasta opiskelijoiden terveydenhuollossa. Ja ensi viikolla julkistetaan antologia taiteilijakehittäjien työstä. Siinä samaisessa vihkosessa, joka teille jaettiin, on itse asiassa johdanto tästä kyseisestä kirjasta. Arts Equal-hankkeen tuotoksia ja tapahtumia kootaan Arts Equal-verkkosivuille, josta pystytte seuraamaan, miten hanke etenee. Lisäksi olemme olleet esittelemässä hanketta monissa paikoissa edellisviikolla ja muun muassa Pohjoismaisen ministeriöneuvoston konferenssissa ja viimeksi eilen eduskunnassa tulevaisuusvaliokunnalle pikkuparlamentissa. Mutta nyt täällä tänään. Heidi, kerrotko, mitä me odotamme tältä tapahtumalta ja vuorovaikutuskumppaneilta täällä Finlandia-talossa nyt ja tänään? No, lyhyesti sanottuna odotamme aktiivista osallistumista keskusteluun tämän avauspuheenvuoron innoittamana kaikilta teiltä. Odotamme keskustelua siitä, miten taiteet ja taidekasvatus voisivat olla nykyistä paremmin yhteistyössä muiden alojen kanssa. Miten meidän eri alojen välisellä yhteistyöllä ja eriytynyttä siiloajattelua purkamalla voisimme nykyistä paremmin vahvistaa tasa-arvoa ja hyvinvointia Suomessa. Haluamme myös kuulla teidän kaikkien ajatuksia niistä odotuksista ja toiveista, joita kohdistatte Arts Equal-hankkeeseen. Ja nämä toiveet voivat liittyä esimerkiksi tutkimustarpeisiin, jo olemassa oleviin aineistoihin tai esimerkiksi vuorovaikutuksen käytäntöihin tulevaisuudessa. Mutta nyt on aika ryhtyä työhön. Minulla on kunnia esitellä tämän päivän puhuja. Hän on Suomessa tunnettu filosofina, julkisena keskustelijana, yritysvalmentajana ja vuodesta 2002 lähtien teknisen korkeakoulun ja sittemmin Aalto-yliopiston professorina. Itse tutustuin hänen kirjoittamiinsa filosofian oppikirjojen kautta, ja opettajana hän onkin poikkeuksellisen ansioitunut niin Helsingin yliopistossa, jossa hänet palkittiin Eino Kaila-palkinnolla, kuin myös Aalto-yliopistossa, jossa kuulemani mukaan hänen luennolleen saattavat tulla jopa opiskelijoiden vanhemmat. Hänen punk-tohtorikauteensa kuuluvat myös musiikki ja levytykset, joista itse muistan albumin Filosofia vuodelta 1984, levytyksen, joka sensaatiomaisesti nosti vähemmistönäkökulmia suomalaiseen mediakeskusteluun. Aalto-yliopiston professorina hän on ansioitunut erityisesti systeemiälyyn liittyvien teorioiden kehittäjänä. Hän on tunnettu elämän filosofisista seminaareistaan, jotka ovat auttaneet tuhansia ihmisiä elämän solmukohdissa. Ja hän on yli 20 vuoden ajan pitänyt yritysluentoja, joissa hän on pyrkinyt synnyttämään henkeä ja uskoa tekemiseen, innostusta, ajattelun liikettä, ihmisten välistä arvostusta ja arkiluovuutta. Työssään hänelle keskeinen tavoite on vahvistaa ihmisen myönteisiä kätkössä olevia vahvuuksia. Sitä, miten voimme murtautua ulos niistä tavanomaisista elämän raameistamme, jotka rajoittavat mahdollisuuksiamme. Sitä, miten voimme ottaa käyttöön meissä kaikissa olevat ihmisvoimamme paremman tulevaisuuden rakentamiseksi. Tämän henkilön olemme nyt kutsuneet virittämään Arts Equal-orkesteria hankkeemme ensimmäisessä oppimisjamissa.
Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa professori Esa Saarinen. Hyvät ystävät, ilo olla täällä. Onko ketkä kuulleet jotain mun luentoa joskus aikaisemmin, saa nähdä? Aika monet. Katsotaan toistapäin, ketkä ei ole koskaan kuulleet ketään mun? No vielä enemmän. No se on oikein hyvä molemmin päin. Mutta pari tällaista ehkä orientaation näkökohtaa tähän aluksi koskee mun tyyliä. Et siis yhden tämmönen aika luonteva olettama, jos on luentomainen tilanne, on se, että luennoitsija käy läpi semmoisia sisältöjä, mitkä ihmisille ei ollut tiedossa ennen sitä luentoa. Koska tämä on toki yksi tapa, millä vahvistumme, kun tulemme tietämään jotain, mitä aikaisemmin emme tienneet. Mutta toinen tapa vahvistua on kytkeytyä sellaiseen, minkä me jo tiesimme. Niin sen tilanteen kautta, missä me olemme, hyödyntää niitä voimavaroja, mitä ihmisillä on, niin ajattelunsa liikuttajana. No, jos ihminen kytkeytyy johonkin voimavaraan, mitä hänellä jo oli, niin se voi myöskin olla jopa niin, että se mihin hän kytkeytyy, joku esimerkiksi ajatus, niin onkin hänen kannaltaan oikeastaan tarkemmin ajatella ihan tosi tärkeä. Mutta silti voi olla niin, että jostakin syystä sen arjen tai työn tai elämän ympäristössä, missä hänen elämänsä tapahtuu, niin hän syystä tai toisesta niin onkin etääntynyt siitä ajatuksesta, joka hänelle tarkemmin ajatellen olisi ihan tosi tärkeä. Niin näin ollen sit voisi sanoa, että no se olisi ihan tosi arvokasta, jos sitten kuitenkin voisikin syntyä sellainen tilanne, missä tämmöinen yhteys voisi syntyä. Ja siis mielellään just sellaiseen ajatukseen, joka just sille ihmiselle syystä tai toisesta on tärkeästi. Sen lisäksi vielä, jos olisi niin, että se tilanne itsessään ei vaati sitä henkilöä kohdistaa huomiota johonkin ihan muuhun asiaan. Siinä tilanteessa, missä hän on saanut yhteyden siihen johonkin itsessään kannalta tärkeäseen ajatukseen aikaiseksi, niin voisi sitten tapahtua jotain ehkä jatkon kannalta, hänen kannaltaan. Ja tosi huomattavaakin ehkä. Niin tämä on se ajatus sellaisesta, no mä ajattelin sen mielessäni tämmöisen sanayhdistelmän kuin hellä dynamiikka kautta. Että kun mä tulin tekniseen korkeakouluun oikeastaan 2001 ensin VT-proffana, sinänsä se oli aikamoinen kuvio, että kun siellä ei ollut mitään filosofian professuuria. Mutta professori Raimo Hämäläinen, jonka kanssa me ollaan tehty paljon yhteistyötä juuri tämän systeemiälyhankkeen puitteissa myös, niin keksi sellaisen ajatuksen, että Esa, että kun sähän oot niin kiinnostunut parantamisesta, joka on just meidän insinöörien siis tämä varsinainen idea, niin kun, että parannetaan asioita käytännössä. Että mennään parantaminen edellä. Mutta sitten sen lisäksi, niin sehän on kiinnostunut niin kokonaisuuksista, joka on taas meille systeemi-insinööreinä, kun hän on systeemianalyysin laboratorion johtaja, joka meille systeemi-insinööreinä me ollaan kiinnostuneet kokonaisuuksista. Niin tämä on oikeastaan siis, me ollaan tässä niinku samalla alueella oikeastaan. Näinhän sitten, että ehdottomasti tulisin silloiseen tekniseen korkeakouluun. Ja näin lähti liikkeelle sitten sellainen vaihe taas mun kannalta mun elämässä, joka enemmän kuin aikaisemmin Helsingin yliopistolla, jossa mä toimin ja tässä kohdassa myöskin jouduin toimimaan, niin akateemisen filosofian rajoittavissa puitteissa, niin antoi mahdollisuuden sitten sellaisen ajatuksen, että se dynamiikka, mitä tavoiteltaisiin, niin määrittyisi ikään kuin tekeminen edellä, eikä esimerkiksi jonkun tieteenalan traditio edellä, tai joku tietyt paradigmat, jotkut tietyt mallit siitä vaikka, että onko joku tapa ajatella filosofiaa, onko se psykologiaa, vai mitä se mahtaa olla, niin ei olekaan niin tärkeää, jos me tekeminen edellä, koska jos me tekeminen edellä,
se keskeinen kysymys on, toimiiko se? Ja tämä oli mun kannalta siis hirveän mielenkiintoinen piirre just tuossa insinöörin maailmassa, siis se, että nämä insinöörit on tosi innostuneet siitä, kun joku toimii. Siis joskus he tietää, miksi se, mikä toimii, toimii. Mutta viime kädessä ei heidän kannalta ole niin suurta väliä, vaikka ne ei tietäisi, miksi se toimii, kunhan se toimii. Et ei insinöörit tyypillisesti ala tutkia mitään manuaaleja, kun joku ei toimi. Vaan ne niin kuin sukeltaa sinne sisään ja lähtee kokeilemaan eri vaihtoehtoja. Kun se idea on, niin paitsi se, että tee se, mikä toimii, niin korjata se, mikä ei toimi. No nyt joskus sä tiedät, miksi joku, mikä ei toimi, ei toimi. Mutta sitten toisaalta voi olla, että et sä tiedä, miksi joku, mikä ei toimi, ei toimi. Mutta pointti on saada se toimimaan. On tämmöinen tekeminen edellä idea, joka siis mun kannalta oli oikeastaan aika hämmästyttävä, kun mä tulin niin, yliopiston maailmasta, jossa peruspointtina on katsella ulkoa päin ilmiöitä. Sitten jos joku näyttää toimivan, niin keksi erilaisia perusteita, miksi se jatkos ei tule toimimaan. Ja erinäköisiä niin kuin mahdollisia vastaväitteitä. Ja siinäkin oma arvonsa. Mutta niin kuin sanottu henkilökohtaisella tasolla, niin mä olin kiinnostunut just tästä tekeminen edellä asenteesta. Siinä mielessä dynamiikasta. Että tapahtuu asioita. Mutta sitten samanaikaisesti sen kanssa mä olin myöskin innostunut taas ihan itsenäisistä syistä. Niin semmoisesta teemasta, että mä muistan sen hetken vielä 80-luvulla, kun mä opetin silloin siis Helsingin yliopistossa. Ja mulla oli joku luento siinä meneillään. Sitten mun tuli tällainen pointti mieleen, että kun filosofiassa ja länsimaisessa ajattelussa niin painotetaan ihan tosi paljon tietoa. Niin miksi se on aina tieto? Miksi ei se ole esimerkiksi vaikka hellyys? Tämä on ihan mahdollinen tällainen kulttuurillinen jättiläispainopiste, hellyys. Siis huomioiden sen, että ihmiset kykenevät hellyyteen. Sitten sen lisäksi huomioiden sen, että yksikään meistä ei olisi tässä ilman hellyyttä. Et me tiedetään, että et ihmisolennon kehityksen prosessissa hellyys on fundamentaalista. Niin tästä näkökulmasta voisi ajatella, että hellyys on aika niinku korkealla ikään kuin sillä kulttuurisella agendalla, mutta näinhän siis ei ole. Niin mua siis kuitenkin kiinnostaa tämä hellyys ja sitä kautta siis semmoiset asiat kuin vaikka kunnioittavuus ja koskettavuus. Että vaikka kun ihmiset vaikka kättelee, niin musta on niin kuin kiinnostava se niin kuin lyhyt hetki. Et sanotaan mun puukotuksen jälkeen, kun palasin sitten, niin takaisin Otaniemen loppujen lopuksi sen sairausloman jälkeen, niin kyllä muun teki ihan tosi suuren vaikutuksen niin nämä Otaniemen vahtimestarit. Mä en muista, että kukaan olisi sinällään sanonut mitään sen ikään kuin ihmeempää. Mutta ei hän tarvinnut sanoa, että kun siinä niin kuin käteltiin, niin mä aistin sen, että kaverit ajatteli, että ihan mahtava, ja saat sä takaisin. Ja siis se katse, että se kättely, se joku värähdys siinä kädessä, ja se kesti jonkun niin kuin tuhannessa sekunnin kauemmin kuin normissa, niin on siis sitä maailmaa, mihin nähden, niin ihmisellä on koneistoa, joka voi sitten toimia tai voi olla, että se ei toimi erilaisten tilanteiden tukena. Niin mun kannalta siis herätti tällaisen ajatuksen kaiken tämmöisestä hellästä dynamiikasta, että vaikka niin kuin luentoympäristössä, että mikä olisi semmoinen hellän dynaaminen luentomuoto, jossa sitten ihmiset voisivat kytkeytyä niin semmoiseen ajatukseen, joka on heille tärkeää, mutta jostakin syystä vähän unohtunut. Joka sitten on ollut mulla työn alla tämmöinen työmuoto tavallaan mun mielestä jossain suhteessa ikään kuin siinä suhteessa
taiteellisten pyrkimysten ehkä kanssa paralleellinen jossakin suhteessa, että siinä on siis se kokeminen oleellinen elementti. Samoin kuin myöskin sellainen epäsuoran vaikuttavuuden tilan mahdollistava synnyttäminen, josta mun kannalta taiteessa aika pitkälti on kysymys. Että ei haeta jotakin tiettyä vaikutusta. Ja miksi haeta tiettyä vaikutusta? Siitä syystä, koska toivotaan, että se vaikutus syntyykin jollain tavalla sen ihmisen itsensä kautta. Mutta kun ihmiset on erilaisia, niin se vaikutus on välttämättä sitten erilainen. Tyyppinen idea oli mulla siis se, mistä sellaiset, mitä mä nyt ajattelen jonkinlaisena elämän filosofisena soveltavina luentoina, pyrkimys lähti liikkeelle, jotta sitten tämäkin pieni esitys tässä pyrkii ilmentämään. Mutta huomioiden sen tosiasian, että meillä on täällä aika kiinnostava seurue salissa. Tämä on hyvin poikkeuksellinen seurue. Sä varmaan tunnet sen sun vieressä istuvan henkilön, mutta edessä takana ei ole niin tuttua. Niin mitä mä tässä ehdottaisin, olisi, että käytäisiin tässä tuommoinen ehkä 3-40 sekuntia synnytäksemme tässä salissa aivan sensaatiomainen hellän dynaaminen kohtaamishetki, jonka rakennus on se, että kukin nousi siis ylös ja sitten tempasi joka suuntaan sinne poskisuukkoja ja voimahalauksia. Ja muita give me five tervehdyksiä. Tuolka hyvä, nouska ylös, tempaskaa joka suuntaan sinne. Kiitos hyvät ystävät, kiitoksia. Böbö. Böbö siis. Tämä oli nimenomaan pelättävissä, että kun taideleidit pääsee vauhtiin, niin pääsekö mä näin takaisin ääneen? Mutta siis nyt tällainen aika yksinkertainen, musta tämä on mulle kyllä aika tärkeä perusajatus on, että jos mä ajattelen jotakin arkea, missä me eletään ihmisinä, niin se näyttäisi aika selvältä, että jotkut puolet meistä ihmisinä niin tulee siinä jossakin arjessa esiin johtuen niistä erilaisista tarpeista ja vaatimuksista myöskin mahdollisuuksista, mitkä siinä arjessa meidän eteen tulee, jotka käytännössä monasti niin jäsentyy erilaisina tehtävinä, sit erilaisina suoritteina, että tässä arjessa kohtaat erilaisia suoritteita, myöskin yksityiselämässä. Sanotaan sun vaikka lasten todellisuuteen, niin liittyy kaiken näköisiä suoritteita. Sun niin vanhemmin vanhempiin liittyy erilaisia suoritteita. Ja niin ihan arjen elämän pyörittämiseen liittyy erilaisia siis suoritteita, jotka tuo meistä esiin ihmisinä tiettyjä puolia. Ja sanotaan vaikka töissä, niin on selvää, että jokaisen meistä täytyy aktivoida vaikka meidän kykyämme hahmottaa kustannuksia.
nykyisin. Et melkein mitä tahansa tulee kohdalle, niin sä automaattisesti alat miettiä siihen liittyvää kustannusta. Ja joka on tietysti yksi puoli asioista, nyt sanotaan vaikka kustannukset. Mutta tietenkin myöskin yksi puoli asioista on, nyt sanotaan vaikka hymy, myös mahdollisesti. Koska ihminen kykenee hymyilemään ja sitten sen lisäksi, niin ihminen oikeastaan ei kykene olemaan reagoimatta hymyyn. Mistä sitten seuraa, että kun ihminen tulee vaikka jokin palaveriin, niin on tavallaan yllättävää se, että no miksiköhän siinä ei sitten oikeastaan niin kuin nähdä paljonkaan niin kuin hymyä. Ja mä sanoisin, no vastaus on, että koska on paljon muutakin sellaista sinänsä ihmiselle mahdollista, mitä myöskään ei nähdä siinä palaverissa, ei alussa eikä kun se kulkee eikä lopuksi myöskään. Että eihän tuossa palaverissa tyypillisesti ihmiset oikeastaan edes tervehdi toisiaan ennen kuin se alkaa. Ja kuitenkin on tietysti niin kuin ihmisille mahdollista tervehtiä toisiaan ja sitten synnyttää se vaikutus, mikä tervehtimisen kautta syntyy. Josta siis yksi esimerkki mun kannalta sieltä niin kuin muistettavasta päästä oli se, kun mä palasin Otaniemeen. Otaniemen vaksit niin kuin tervehti mua. Ja että on paljon sellaista, mitä me emme tuo itsestämme, vaikka meissä sinänsä se ihmisinä onkin potentiaalina, tähän arkeen. Ja syy on se, nyt tämä on hirveän tärkeää. Syy on se, että koska näiden suoritteiden suorittamisen kannalta, niin se esimerkiksi vaikka hymy, niin ei tunnu merkitykselliseltä. Se siis ei tarvita, toisin kuin esimerkiksi vaikka kykyä hahmottaa kustannuksia. Ja et sä niinku odotat sun vuoroa, kun sä sanot jotain vaikka. Ja et sä niinku analyyttisesti perustelet jonkun niinku pointin. Ja jotka on kaikki ihan siis niinku tärkeitä puolia. Mut mun kannalta tää herättää kaiken kaikkiaan nyt siis sen mun mielestä massiivisen kysymyksen. Siis massiivisen kysymyksen. Et onko kuviteltavissa, että nyt tämän optimoinnin, tämän voimavarojen valitsemisen, joka tähtää parhaaseen lopputulokseen prosessissa, niin me kutistetaankin inhimillisessä suunnassa itseämme ihan dramaattisesti. Niin, että se mitä me saadaan myöskin näiden suoritteiden osalta aikaiseksi on ihan valtavasti vähemmän kuin mitä vaikka kansakuntana olisimme ihan samoista lähtökohdista koska tahansa saaneet aikaiseksi. Jos emme olisi alun alkaen jo kaventaneet niin meidän olemista niissä erilaisissa tilanteissa, niin tässä inhimillisessä suhteessa. Tämä on siis se kysymys. Mä sanon vähän tämän toisella tavalla, että ja tällaisella ehkä vähän itsekeskeisellä esimerkillä, mutta tämä kuitenkin ehkä havainnollistaa sitä, että yksi mitä mä oon tehnyt mun luennoilla nyt tässä varmaan joku 20 vuotta, mutta ainakin kaiken aikaa niin tuolla Otaniemessä. Et mä muistan, että mä Helsingin yliopisto olisin sitä tehnyt vielä, vaikka mä mun yritysluennoissa, organisaatioluennoissa olinkin sitä tehnyt, niin on tämmöinen idea, että kun mun luento on alkamassa 2:45, niin mä saavun sinne luentopaikalle noin 2:00. Sitten mä katson, että ne paikat kaikki on kunnossa. Sitten mä niin kuin viritin siihen tilanteeseen. Sitten mä menen sinne ovelle tyypillisesti siinä joskus sanotaan 2:40. Ehkä puolen aikaa joskus saattaa olla. Ja sitten mä asetun siinä ottamaan nämä opiskelijat vastaan, jotka tulee sinne luennolle. Joista, niin kuin professori Westerlund tuossa totesi, niin mun luennon mä oon tosi ylpeä siitä, että kun mä oon sitten siinä ovella vastassa, niin joku tulee ja sitten saattaa sanoa esimerkiksi, että Esa, saanko esitellä, että tässä on äitini? Tai että kun mä oon tosi innostunut äitskistä. Ja tai sitten, että saanko esitellä, että tässä on isän ja sitten sieltä tulee joku herrahenkilö, joka sanoo, että no minun aikani täällä ei ollut kyllä tällaista. Että siinä hyvin monenlaista porukkaa tulee, mutta mä oon siinä ovella vastassa yhä kerta erikseen, siis se 600 opiskelijaa. No sitten ennen kuin se luento alkaa, niin mä totean sen ilmeisen tosiasian.
että missä sä istut, niin ehkä on vieressä joku, jonka sä tunnet, mutta takana edes ei välttämättä taas sulle tuttuja. Mutta tää on kiinnostava porukka, kun täällä on. Et otetaan tässä nyt tommonen minuutti tai puoli minuuttia, synnyttääksemme tästä näin hellän dynaaminen kohtaamishetki. No, rohkaise ihmisen nousemaan ylös ja morjastamaan ihmisiä siinä ympärillään, ehkä sanomaan itsestään jotain. Tämä on tuollainen, sanoisiko kognitiivisesti rikastettu hellän dynaaminen kohtaaminen ikään kuin. No sitten ihmiset morjastaa siinä toisiaan. Ja sitten luento varsinaismies alkaa. Niin näinhän ei tapahdu luennoilla niin maailmanlaajuisesti. Tarkoitan, että välttämättä pitäisi tapahtua. Mutta se, että ei tapahdu, tarkoittaa kuitenkin sitä, että vaikka kahden henkilön, joka istuu toisensa nähden peräkkäisillä riveillä, osalta lopputulema on se, että et se, mikä nyt siellä mun luennolla voi hyvinkin tapahtua, että nämä kaksi henkilöä, jotka morjasti toisiaan, jotka ei tunteneet toisia ennen sitä morjastusta, sattuukin sitten tauolla nousemaan sitä keskikäytävää samanaikaisesti. Jolloin ihmiset on sellaisia olentoja, että sun on helpompi puhua sen henkilön kanssa, ketä sä olet morjastanut. Tuntia vartti sitten, vaikka se oli tavallaan ihan triviaali tapahtuma, mutta siitä huolimatta kuitenkin se pohjusti jotain mahdollisuutta, joka sitten saattaa realisoitua. Ei välttämättä realisoidu, mutta saattaa realisoitua. Mutta kun nämä nuoria opiskelijoita, ja siellä mun luennolla on kaiken näköisistä aineista ihmisiä, että siellä on Aallon yksi lisäksi pointtia vielä, että ihmiset liikkuu sivusuunnassa. Nyt kauppakorkeakoulu muutti siellä kandiohjelman osalta Otaniemi, että se on kauppislaisia esimerkiksi kanssa. Ja eri opetusohjelmista. Sen lisäksi niin mulla on niin kanditason, maisteritason, väitöskirjatason. Siellä on kaikilla tasolta ihmisiä. Niin voidaan olettaa, että se voi olla vähän tällainen vähemmän ilmeinen kohtaaminen. Mutta jotkut arvostaa sellaista vähemmän ilmeistä kohtaamista. Jopa siinä mitassa, että he sitten saattaakin päätyä vaikka kahville yhdessä. Ja mitä me tiedetään on, että no tuommoinen juttuhan voi kestää yhden ihmiselämän, mikä tuommoista lähtee liikkeelle. Opiskeluaikana syntyy yhteyksiä, josta jotkut voi olla ihan uskomattoman merkityksellisiä. On tällainen inhimillinen mahdollisuus, me mitenkään voidaan kiistää tätä. Mutta vaikka me voi sitä kiistää, siitä seuraa, että se niinku realisoisuus edes niinku promille verran. Päinvastoin meillä voikin olla sellainen tilanne täällä jossain arjessa, että se arki onkin, nyt tämä on hirmu tärkeää, niin vahingossa, niin organisoitunut, aivan ilmeisiä sellaisia inhimillisiä mahdollisuuksia vastaan, jotka nimenomaan niin sellaisessa yhteiskunnassa, joka haluaa uudistua niin erilaisista ympäristöistä, niin osaamista ammentaen, niin yhdessä, niin olisi nimenomaan se iso mahdollisuus. Mutta kun sä et tiedä, mitä sieltä tulee, niin sä et välttämättä niin kun tiedä lähteestä myöskään ikään kuin esiin organisoimaan tai esiin ikään kuin, niin kuin jotenkin komentamaan. Koska voi olla, että jotain tulee, voi olla, että ei tule. Mutta niin kuin sanottu mun kannalta, niin se iso kysymys tässä on se potentiaali, mikä tuossa piilee. Ja sitten sen lisäksi se kysymys, että no miten paljon tollainen olisi yhteydessä sellaisiin dynaamisuuden prosesseihin, jotka olisi tarpeen. Okei, no pannaan tuohon piste ja avataan tilannetta vähän toisessa kohdassa seuraavasti. Ja nyt voi vaikuttaa siitä, että mä hyppään tuosta äskeisestä ajatuskulusta syrjään, mutta mä tuun kaiken kaikkiaan etenemään sellaisella tavalla, että mä joitain avainesimerkkejä tässä esitän sillä ajatuksella, että mä sitten loppujen lopuksi keräisin niiden avainesimerkkien kautta tämän mun esityksen muutaman avainsanan ympärille. Niin tässä hengessä ajatelkaa seuraava. Yksi tämmöinen piirre mun elämässä, kun mä ajattelen taaksepäin, joka kyllä on siis ihan tavattoman mullistava. Ja vaikka nyt tietysti saattoi ajatella, että se olisi mullistava, niin on se, kun meidän pojat syntyi, meidän kaksospojat. Et ihan mun elämässä mikään on yhtä merkityksellistä kuin meidän kaksospojat. No,
siihen kuitenkin liittyy meidän poikien syntymään ja tulemiseen meidän elämään. Mun kannalta myöskin, jos ollaan raakarehellisiä, se tosiasia, että kun mä siihen asti olin ollut ykköspallin kaveri suhteessa elämäni naiseen, mä huomasinkin, mä oonkin kolmospallin kaveri. Et jos puhutaan formulasanastossa, niin perhana mä edes enää ollut siis tallin kakkoskuljettaja. Vaan joku siis testikuski. Nimi muistetaan juuri ja juuri. Siis jos ollaan raaka reellisiä. Pipsa Fokus oli ensisijaisesti meidän poissa. Esan oli siellä jossakin sivuraiteella. Ja no kyllä mä jotain pikku murusiana silloin tällöin. Kuitenkin sain sitten Pipsaan. Muun muassa kerran yhtenä lauantaina oli sellainen tilanne, että et mä heitin Pipsalle sinne, että et hei, lähdetään käymään kauppatorilla ihan tässä nyt vaan kaksistaan. Kyllä pojat tässä nyt pärjää. Pojat oli silloin jotakin, olisiko ollut 10-11 niillä paikkeilla. Kyllä pojat tässä nyt pärjää. Pipsa tähän, että no okei, lähdetään vaan, mutta ajan säästämiseksi mennään sun autolla. No kun ottaa huomioon, me asutaan Boulevardilla. Niin, kyllä mun mielestä olisi ollut ihan luontevaa kävelläkin, mutta meillä on demokratia perheessä semmoinen, että kaikki saa äänestää, mutta ainoastaan Pipsan ääni lasketaan. Niin, nyt kun hän on äänestänyt, että mennään autolla, niin mitä se tarkoittaa on, että siinä sitten mennään autolla. Siinä me sitten tullaan autoa kohti kauppatoria, ja mä näen siinä sitten parkkipaikan kahden auton välissä. Näyttää pikkusen ahtaalta, mutta mä arvioin tilanteen nopeasti. Tempasin auton pakille ja perutan siihen siis tosi ahtaaseen koloon lauantain ruuhkassa. Niin kerralla nappiin. Siis aivan uskomaton mestaripysäköinti. Siis nimenomaan ei mitään edestakas vekslausta. Siis nimenomaan ei mitään, että auto olisi nyt törröttämään nöyryyttävästi siihen välikköön. Eikä tuo täydellinen rytmi sisään tulossa. Siis aivan uskomaton mestaripysäköinti ja Pipsa kyydissä. Joka sanoo, että sun kyydissä on kiva olla, kun sanoit, pysäköitkin niin hyvin. No, mä olin aivan pokkana, mutta mielessä näytti, että kyllä toi meni aika mukavasti. No nyt, että ilmiö, mikä tässä pysäköinti tapahtumasarjassa tulee tarkastella, musta siis kiinnostava siis tämä, että jos ajatellaan, että tässä on Esa Saarisen sisäinen maailma, joka on aika mielenkiintoinen kaistalle maailmankaikkeutta, tuommoisen jonkun henkilön sisäinen maailma, missä on siis uskomuksia, toiveita, rakkauksia, kaiken näköisiä odotuksia, erinäköistä siis sellaista, niin kuin voisi sanoa, mentaalista tavaraa, josta paraskaan tiede ei tiedä oikein, mitä siellä on. Ja että siis sun sisuskaluja voidaan luonnon ilmiöinä analysoida objektiivisen tieteen menetelmillä. Mutta heti kun mennään, niin sun subjektiivisen maailman ilmiöihin ollaan suurissa vaikeuksissa, vaikka kuinka olisi objektiivinen tieto käytössä. Mutta tämän verran kuitenkin tiedetään yleensä elämänkokemuksen perusteella, että kun jotain tapahtuu ulkoisessa maailmassa, se mikä tapahtuu voi jossain tapauksessa muodostaa tietyn semmoisen sysäyksen, että sinne herää ajatus sen sun sisäiseen maailmaan, mitä hetki sitten siellä ei ollut. Ja se ajatus, mikä sinne herää, niin on siinä suhteessa mielenkiintoinen tapahtuma, että ihminen ei pysty ajattelemaan ajatuksia irrallaan toisesta ajatuksesta. Että voi ikään kuin pysäyttää sitä ajatusta niin, että se vaan yksistään jää sinne jotenkin niin kuin väreilemään. Vaan että heti kun herää yksi ajatus, niin toisia ajatuksia seuraa, jotka liittyy jostakin syystä sen henkilön kannalta just siihen ekaan ajatukseen. Mutta niitä jatkoajatuksia ei olisi tullut, jos ei olisi tullut sitä ekaa ajatusta. Tämä on jännä juttu. Et sanotaan, että jos Esanne vaikka pysäköi autonsa peruuttamalla lauantain ruuhkassa Espalla, sitten hänen leidinsä kommentoi sitä myönteisesti, niin kyllähän siinä tulvahtaa yhtä ja toista ajatusta siis Saarisen pojan mieleen, erikoisesti liittyen suomalaisten rallikuskien sankaritekoihin läpi vuosikymmenten, kun se on vähän niin kuin samaa asiaa. Mutta tämä taas puolestaan on niin aika plusmerkkistä mietittävää niin sen henkilön sisäisen maailman ulottuvuudessa syntyvän vaikuttavuuden kannalta asia ajatellen. Että se on ikään kuin tämä tapahtuma olisi osunut sitä henkilöä niin tässä pluskohtaa siellä sisällä. Minkä seurauksena niin se henkilö
on jossain määrin erilainen myöskin ulkoisessa olemuksessaan kuin hän hetki sitten oli. Koska, no tämä on yksi tapa kuvata se, koska hänen elämän uskonsa voimistuu niin sen pysäköin ja siihen liittyneen kommentin vaikutuksesta. Joka on aika jännä juttu, jos jonkun ihmisen elämän usko voimistuu. Koska nyt tämä koskee ihan kaikkea. Et se on niinku tosi hämmästyttävää tämä, että et kun joku tyyppi ottaa jonkun niinku liidun käteen. Ja sitten se niinku piirtää sen liidulla vaikka jonkin niinku asfalttiin. Niin että tämä voi olla niinku huomattava tapahtuma tämän henkilön kannalta. Kaiken kaikkiaan. Et siis ikään kuin se tapahtuma, hän piirtäisi liidulla johonkin asfalttiin, jonkun niin kuin auringon piirtää siihen vaikka. Niin se voi esimerkiksi ilahduttaa sitä henkilöä oikeastaan niin kuin hämmästävän paljon. Ja että tavallaan tämä on niin kuin tosi jännä niin kuin ilmiö se, että sulla on joku niin kuin instrumentti ja sitten niin kuin bong tuli joku ääni. Mutta joku toinen sitten, kun sinulle tuli se bong, joku ääni, niin päästikin sieltä jonkun äänen dang. Ja sitten ne jotenkin ikään kuin niinku kuuluu yhteen sun mielestä kokemuksellisesti. Niin tapahtui kyllä voimistavuuden tapahtuma. Ihan niinku tosi pienellä vaivalla on tämä taiteen mahdollisuus. Mutta se hankaluus, niin tässä on se, että kun sä et välttämättä tiedä, niin kun, että tuleeko se efekti. Esimerkiksi siitä syystä, että sä et tiedä, missä sillä henkilöllä on tuommoinen pluskohta. Se henkilöhän saattaa esimerkiksi hämätä sen, että missä se pluskohta on. Sä oot naimisissa esimerkiksi jonkun kanssa, kuvitelkaamme. Ja meillä on voimaleidejä tässä salissa, herrahenkilöt myös, mutta enimmäkseen voimaleidejä. No nyt jos sanotaan näin, että varmaan kotoiset jaskat on niin kuin aika monenlaisia henkilötyypeiltä. Mutta kuvitelkaamme näin, että jonkun meidän taideleidin jaska olisikin innostunut niin, hirvestäjä. Mä oletan, että tämä ei ole niinku pääsääntö. Mä olisin yllättynyt, kun on kuitenkin tässä toista sataa henkilöä, että jonkun jaska olisi innostunut hirvestäjä. Okei, no sitten kuvitellaan tällainen huikea juttu. Sä et itse siis taideleidi. Sä et missään tapauksessa lähde mikään hirvimetsälle. Mutta sitten tänään illalla niin olisikin tämmöinen tilanne, että tulisi joku niinku iltauutisissa joku niinku uutinen liittyen niinku hirvestykseen, joka on niinku ällistyttävällä tavalla organisoitu Suomessa. Sellaiset vapaaehtoisporukat ryskää tuolla niinku metsissä ja se on posketonta. Ja sitten ideana on se, että niinku erittäin tarkasti kontrolloidulla tavalla Niin pidetään niin kuin hirvikantaa niin kuin tietyllä tasolla. Tämä on ihan briljantti systeemi. Ja niin kuin tyypit roudaan niin kuin ne valtavat ruhot sieltä jostakin niin kuin suolta pois. Ja kaikki ihan niin kuin omalla kustannuksella. No innoissaan tästä. Okei. No tulee siis iltauutisissa joku uutisissa hirvestykseen. Sitten sä katsot sitä Jaskan kanssa siinä. Niin kuvitellaan, että sä sanoisitkin sitten Jaskalle siinä, kun se uutinen on tullut. Että Jaska, että kun sulhan on paljon hirvestyskokemuksia, niin kuule, että mikä näistä sun niin kuin monista huikeista, aivan uskomattoman upeista kaadoista nousee niin kuin erikoisen niin kuin upeana sulle niin kuin mieleen tässä? Mä tiedän, että tämä vaikea kysymys, niin on niin komeita monia. No Jaskahan haukkois henkään, siis kerrankin hän saa puhua asiaa. Siis jos joku tyyppi on hirvestäjä, niin voidaan sanoa, että no hänen elämänsä suuri tähtihetkeä liittyy johonkin tilanteeseen jollakin suolla, kun hän 80 metristä niin kuin tempasi jonkun niin kuin uskomattoman laukauksen. Mutta yllättävästi niin meidän elämän ympäristöt ei useinkaan anna meille tilaa ikään kuin tulla ulos sen kanssa, että mikä meitä innostaa edes, että sä niin kuin saisit puhua siitä. Sehän on vähän tavallaan hämmästyttävää. Että voisi kuvitella, että olisi nyt tuon verran sentään pantu merkille, että ihmisiä voimistaa, jos se saa puhua siitä, mikä heitä innostaa. Ja sitten jos on tapahtunut jo jotain niin ihmisen elämässä, niin varmaan siellä on yhtä ja toista semmoista, mikä häntä niin kuin innostaa, kun hän oli mukana siinä. Hän itse asiassa teki sen. Että voisi kuvitella, että tästä näkökulmasta,
että me ikään kuin yhteisöllisesti haluaisimme luoda tilanteita, missä ihmiset voi niin kuin tulla tuollaisilta, että hei, eikö tämä nyt aika mahtava homma? Mutta käytännössä näin ei ole. Ja näin, mitä tapahtuu sitten mun kannalta, niin on jotain sellaista, että jos mä sanoisin tämmöisen ikään kuin yleislausekkeen kautta, joka musta on ihan kerta kaikkiaan kiistaton tosiasia, että meissä on sellaista hyvää, mikä vaan eri syystä tuu esiin, niin lopputulemanaan, että se ei myöskään sitten jatkossakaan tuu esiin, koska ne tilanteet, missä meidän elämä tapahtuu, vaikka elämme yhdestä siis maailman kehittyneimmistä yhteiskunnista kautta aikojen, niin se onkin sitten yllättävällä tavalla latistava. Huomaatko, tämä on eri asia kuin se vaikka, että ihmiset kärsisivät nälkää tai jollain todennäköisyydellä tulisi mahdollisesti jatkossa kärsimään nälkää tai että ihmiset eivät voi hoitaa hammassärkyään tai mitä kaikkea, siis yhteiskunnassa voi olla sellaista, mikä on niin pielestä, että sulla ei ole niin oikeassa järjestystä, niin kuin monissa maissa ympäri maailman ei ole. Mutta vaikka sulla olisi ihan mahtava oikeusjärjestys, vaikka se olisi aivan mahtava niin terveydenhuoltojärjestelmä hammaslääkäreiden osalta ja hammashoidon osalta, silti seuraa, että arki voisi olla ihan ällistyttävällä tavalla latistava suhteessa siihen potentiaaliin, mikä ihmisissä on koko ajan. Nyt tämä on se maailma, mihin mä liittäisin seuraavan toisen mun kannalta tärkeän esimerkin. Tämän mun puhutuksen jälkeen mä palasin sitten pikkuhiljaa siinä takaisin tolpille. Niin sitten mä lähdin ekan kerran vähän pidemmälle kävelylle. Meidät kotolta mä tulin siihen Fredan kulmaan, Boulevardin Fredan kulmaan, mä mietin mitenkään se nyt lähtis. Sitten jostain syystä mä ajattelin, okei, mä lähden tonne tennispalatsille päin. No yleisesti johtaen mä en kävele sinne päin, mutta jostakin syystä mä nyt lähdinkin sitten tennispalatsille päin ja mä ehkä ajattelin, että mä katson kuinka kauan mä jaksan tässä nyt kävellä ja sitten mä tulin Eerinkadun kulmaa ja jäin odottamaan, että valot vaihtus. Panen merkille, että siellä oli tulossa semmoinen laitapuolen kulkija pariskunta toiseen suuntaan, joka kanssa odotti, että valot vaihtus. No sitten valot vaihtui ja mä lähdin ylittämään Eerinkatua ja tämä laitapuolen kulkija pariskunta lähti ylittämään Eerinkatua. Me kohdattiin keskellä Eerinkatua. Kun tämä tapahtui, niin mitä tapahtui oli, että tämä laitapuolen kulkija lady pysähtyi keskellä Eerinkatua. Ja sanoi mulle näillä sanoilla, että hienoa nähdä teidät jalkeilla, tsemppiä tästä eteenkin päin. Tämä oli kyllä niinku aika voimallista, mutta jos ajattelet, niin tämmöisen laitapuolen kulkija leidin elämän ympäristöä, niin se on monessa suhteessa systeeminä rajoittava. Suhteessa sellaisiin, sanoisiko, mikrotoiminnan muotoihin, jotka ei sinällään vaadi jotakin esimerkiksi tiettyä koulutusta tai jotakin erityisresurssointia. Kuka tahansahan voi ilmaista lauseen, hienoa nähdä teidät jalkeilla. Tsemppiä tästä eteenkin päin. Tämä siis on suomen kielen ihan tavanomainen lause periaatteessa noin kieliopistoja ajatellen. Mutta sä et silti välttämättä jossakin systeemisessä ympäristössä koe, että sä oikeastaan voisit tuommoista lausetta niin ilmaista. Se on aivan hämmästyttävää, että tavallaan jotkut elää vaikka toisessa kanssa, heillä on vaikka kaksi upeata lasta. Että on kaikki syyt ajatella, että no kyllä nämä kaksi ainakin haluaa varmaan yhdessä onnistua. Ja näin ollen sitten voimistaa toinen toisiaan muiden asioiden lomassa, kun tiedetään, että ulkoinen maailma kaiken näköistä vastavoimaa paiskaa sieltä. Niin varmaan nämä haluaa sitten niin kuin toinen toisestaan pitää tosi paljon huolta just tämän, niin kuin tämän pluskohdan niin kuin näkökulmasta. Mutta osoittautuu kuitenkin, että näin itse asiassa käytännön elämässä ei käykään. Ja yksi keskeinen syy, miksi näin käytännön elämässä ei käy, on nyt tärkeä meidän tässä todeta. Syy on se, että kumpikin näistä erikseen, siis sen parisuhteen sisällä, niin huomaa, että miten se toinen voisi tehdä semmoista ihan tosi pientä, joka voimistaisi meikäläistä ihan tosi paljon. Et kun olen itse tässä hirvestäjä, niin voisi nyt kuvitella, että toi niinku joskus jotakin niinku myönteistäkin sanoisi niinku hirvestyksestä. Että hän kuitenkin syö ihan innolla niinku hirveän lihaa, mitä mä tuon. Et se on kuitenkin aikamoinen niinku vaiva.
Mutta eipä ole niin kuin tässä nyt muutamaan vuoteen kuultu mitään muuta kuin napotusta. On niin kuin tämän herran hirvestäjän kokemus. Että et sä voisit hänen kannaltaan niin antaa hänelle ihan tosi paljon ihan niin kuin minimaalisella panostuksella. Niin ihminen näkee ton paljon kirkkaammin kuin sen, että mitä hän itse voi sille toiselle antaa, joka aiheuttaa saman efektin sen toisen pluskohdan kautta. Samanaikaisesti kukin taho näkee, kun teillä on nyt tässä tällaisia yhteistyöjuttuja niin kuin viritteillä. Se tarkoittaa, että sulla on jotkut kaksi tahoa, ja sitten idea on se, että nämä kaksi tahoa yhdessä tekee jotain sellaista, että molemmat hyötyy. Mutta hankaluus on kaikessa yhteistyössä se, että heti kun sulla on kaksi tahoa, niin sulla on myöskin siellä pluskohdat eri kohdissa. Et se on aivan hämmästyttävä, että kuinka vaikea ihmisen on niin kuin kuvitella, kun hän on autossa, vaikka että miltä tuntuu niin kuin olla polkupyörällä liikkeellä, tai ihan samalla kadulla. Se on aivan ällistyttävä. Jokainen on polkupyörällä, mutta siitä huolimatta se on niin kuin ihan uskomaton vaikea kuvitella, mitä tarkoittaa olla polkupyörällä, jos sä oot itse sillä hetkellä autossa. Sä et pysty edes niin kuin ajatella, miltä tuntuu niin kuin jalankulkijasta, kun hän yrittää niin kuin ylittää katua, että jos sä niin kuin viime hetkessä jarrutat versus sä niin kuin kauempaa jo hiljennät. Siis ei tämä ole mitään rakettitietä ollenkaan. Vaan mitä se on, niin on sen toisen ihmisen tilanteeseen paneutumista. Mutta tämä hämmästyttää vaikeat ihmiselle. Mutta kun ihminen on paneutunut omaan keissinsä kaiken aikaa, niin tästä syystä ihminen näkee, että miltä osin se toinen jättää tekemättä sellaista, mikä olisi pois mitään häneltä. Mutta jos toisen siinä tilanteeseen voimistaisi meikäisen tosi paljon. Sen lisäksi toinen kun tekee jotain, niin se joskus saattaakin osua sua niin kuin miinuskohtaan. Että hän niin kuin heikentää itseään ihan niin kuin suhteettomasti. Ajatellaan, että hän heikentää sua tai se joku taho heikentää sua ihan niin kuin suhteettomasti. Kun hän olisi pystynyt tosi helposti sen välttämään, mutta hän ei vaan niin kuin välttänyt sitä sen seurauksena, niin se jatkakin täältä eteenpäin. Mutta toisaalta sun kokemus voi olla, että no toi on niin tyypillistä niin kuin hallintoa toimia just tuolla tavalla. Tai hallinnon kannalta, no tutkijat on just tommosia. Että just tämmöisiä taiteilijoita. Ja että just tällaista on nähnyt niin monta kertaa. Tai että se ja se taho X. Se yksittäinen tapahtuma, niin monasti ei ole vain yksittäinen tapahtuma, vaan ilmentää laajempaa trendiä. Ja näin ollen, kun se tapahtuu, se mikä ilmentää laajempaa trendiä, niin se tapahtuma sitten voikin voimistaa niin sun kyynisyyttä kaiken kaikkiaan, sitä koskien. Että millainen ihme tommonen elämä on. Siis huomakkaan, nythän voitaisiin ajatella tämmöisestä elämää, kun meillä tässä meneillään. Että tämä on ihan uskomaton ihme. Että onpa niinku ällistyttävää, että kaikista mahdollisista maista, niin meikäläinen niinku asuu niinku tämmöisessä maassa ja elää tämmöisessä maassa. Tämä on kyllä niin aikamoinen, niin siis jos ajatellaan vaikka ilmasto-olosuhteet, että lämpötila voi vaihdella vaikka niin kuin 60 astetta vuoden sisällä. Mutta siitä huolimatta kaikki toimii oikeastaan paremmin kuin missään koko maailmassa. Ja joka puolella. Aika huikeeta, että meikäläisessä on tässä nyt tietty mahdollisuus niin kuin viedä tällaista huikeutta niin kuin vähän eteenpäin, jos ei kohdassa. Tämä on ihan mahdollinen ajattelutapa. Mutta sehän ei ole välttämättä ihmisen ajattelutapa. Koska ihminen on voinutkin huomaamatta kyynisoitua niin erilaisten lähitapahtumien kautta. Jotka lähitapahtumat taas siis tarkoittaa sitä, että siinä tapahtuu tällainen tietynlainen pluskohta, miinuskohta, logiikka kaiken aikaa. Jos sä arvioit sitä ympäristöä siitä näkökulmasta, että mitä paljon sä itse saat, sellaista mikä ei olisi mitään pois tältä ympäristöltä, versus mitä sä itse annat. Ja sun yleisarvio on se parisuhteen sisällä, siis jossakin yhteistyökuviossa, suhteen siihen jonkin vaikka hallintoon, jos sä oot itse vaikka taiteilija tai tutkija, mikä sä ootkaan, niin on se, että kyllähän sä nyt annat ihan tosi paljon enemmän kuin mitä sä itse sieltä saat. Ja miksi näin? Näin siitä syystä, koska ihmisen on niin paljon helpommin hahmottaa se, mitä sä itse annat, kuin se, mitä sä itse saat niitä näkökulmasta, kun sä toinen ei sitä annakaan. Ja nyt siis tämä logiikka synnyttää asetelman,
Mun mielestä tämä oikea nimike on pihtämisen koston kierre, joka siis on vuorovaikutuksen dynamiikkaa koskeva niin tällainen mun mielestä fundamentaali ilmiö, ja joka näkyy erikoisen kirkkaasti just parisuuden dynamiikassa. Kirkkaana sen takia, että koko yhteisö koostuu kahdesta henkilöstä, joilla oli kaikki syy onnistua yhdessä. Itse asiassa se näytti mahtavalta alun pitäen. Myöskin me tiedetään, että kun parisuhteen sisällä ihmiset voivat tehdä toisilleen hyvää, sanotaan vaikka fyysisesti, ihan äärettömän pienellä panostuksella. Että vaikka et sä painelet jonkun vaikka varpaita, se tuntuu ihmisestä hyvältä, kun varpaat painellaan. Tämä niin on todella, todella minimaalinen. Joko vaikka 60 sekuntia sä painat jonkun varpaita. Mutta koska meidän kulttuurissa lähtökohtaisesti ihmiset ei painele toista varpaita, vaan sitä kontrolloidaan sosiaalisesti, niin kysymys kuuluu, no kenen varpaat sä voisit niin kuin, ilman, että siihen liittyy mitään niin kuin, sinällään sosiaalisesti ajatellen kummallista painella. Vastaan, että sun puolison varpaat sä voisit painella, mutta paineletko sä? Ja vastaus kuuluu, no ehkä en mä käynyt sen varpaat painelleen. Ja miksi sä painelet? No siitä syystä, koska sä et pysty edes niistä asioista, milloin sulle on merkitys puhumaan hänelle. Se on ihan uskomatonta. Et sä et koskaan saa hänelle niinku mitään kannustusta. Se on aivan ällistyttävää. Et viimeinen asia, mitä sä kaiken sen jälkeen tekisit, että sä alat niinku painella niinku kaverin varpaita. Ja koska se balanssi on hänen hyväkseen jo nyt niin valtavalla tavalla, niin on siis pihtämisen koston kierre, koska se pätee molempiin tahoihin. Ja jos ajatellaan, mitä tällainen hanke Arts Equal voisi saada aikaiseksi suomalaisessa yhteiskunnassa, se on ihan niin kuin massiivis, kun mä katselin, mitä täällä nyt on näitä tahoja. Siis aivan massiivinen potentiaalinen vaikuttavuusmomentti sisältyy niihin toimijoihin, jotka on tähän mukana, mutta kun hankaluus on pihtämisen koston kierre. Joka tarkoittaa siis tietysti sellainen meissä aktivoituva mekanismi, jossa me itse tulemme menneeksi mukaan sellaiseen, mitä kukaan ei halunnut sinne ei päätyä, mutta silti kaikki päätyy. Niin yhdessä. Niin tämä tuo me takaisin siihen Eerinkadun leidiin, että jos kysytään tässä kohdassa, että muuttiko tämä mun puukotus 2 vuotta sitten, niin mun ajattelu jotenkin. Niin vastaus kuuluu, joo, se muutti. Mutta ei siinä suhteessa, että mä olisin esimerkiksi jotenkin pelokkaampi kuin aikaisemmin. Mutta siinä suhteessa kyllä, että mä en olisi mitenkään voinut kuvitella, että ihmisissä on niin paljon myötätuntoisuutta, kuin mitä sen puukotustapahtumasarjan valossa paljastui, että on asian laita, tavallaan huipentuen tähän Eerinkadun leidiin. Mutta se on vain yksi esimerkki, että et mehän saatiin siis tuhansittain erilaisia ne yhteydenottoja. Ja siis, kun se jatkuu siis vaikka kuinka kauan edelleenkään silloin tällöin. Et mä en mitenkään olisi voinut kuvitella. Siis en yleisen elämänkokemuksen nojalla, enkä myöskään mun lukeneisuuden, joka kuitenkin aika huomattava nojalla, että ihmisissä on niin valtavasti myötätuntoisuutta, joka on kätkössä. Niin tämä herättää kaiken kaikkiaan nyt sitten sen laajemman kysymyksen, että okei, että onkohan muitakin tuollaisia juttuja, jotka oikeastaan sen meidän yhteisen pyrkimyksen niin uudistaa asioita ja tehdä asioita niin inhimilliseltä pohjalta uudistavasti. Niin, että niitä olisikin ihan valtavasti niitä voimavaroja. Enemmän kuin mitä nopea tarkastelu paljastaa. Niin on musta se ydinkysymys. Mä sanon tämän vähän toisella tavalla. Että kun Lady Gagahan on omalla alallaan yksi kaikkein luovimpia toimijoita. Tietenkin rakentaen, ja hän itse asiassa on tuonut esiinkin, tietenkin rakentaen niin aikaisempien uraurtavien toimijoiden sillä alalla työlle Madonna, Elton John, David Bowie,
ne jotka on käyttäneet siis sitä musiikin ilmaisun ympäristöä, niin sellaisen tyylitellyn tyylittömyyden poskettomuus visualistiikan ympäristönä esimerkiksi. Niin Lady Gaga oli tällainen mielenkiintoinen muista haastattelupointti Time Magazineissa, että hän nyt tekee tosi paljon töitä myöskin työskennellen asiantuntijoiden kanssa, koska hän haluaisi löytää niitä tapoja tehdä tuommoisesta ystävällisestä rakkaudellisuudesta niin nykyistä tavallisempaa ja myöskin hohdokkaampaa. Siis hohdokasta. No nyt, jos me ajatellaan jotakin yhteisöä, vaikka jotakin opiskelijayhteisöä, niin lähtökohtaisesti aina on jossakin yhteisössä jotain, mitä pidetään hohdokkaana. Et vaikka opiskelijayhteisössä, vaikka Otaniemessä, niin kaljan juontia pidetään hohdokkaana. No, kyllä mä tämän oikeastaan tykkään ottaa luennoille esiin, siis tämän, usein otan sen just tämän heijasteen kautta esiin, siis tämän pointin, että okei, täällä pidetään kaljanjuontia hohdokkaana, mutta jokohan voisi pitää esimerkiksi vedenjuontia hohdokkaana, niin omalla kohdallaan. Että jokohan voisi ajatella näin, että joo, kiitos vaan, mutta mä juon vettä, että siinä olisi hohtoa. Sen lisäksi, niin sehän voisi olla, että sellainenkin, joka juo kaljaa, silti ajatellaan, hei, tos on hohtoa. Että kaikki juo kaljaa, joku sanoo, hei, mä juon vettä. Että et sanalla sanoen, niin hohdokkuushan voisi olla eri kohdassa kuin missä tällä hetkellä on. Että et jos sanotaan näin, että meidän kulttuurissa niin esimerkiksi vaikka aviollinen uskollisuus, niin sitä ei niin kuin pidetä mitenkään erikoisen hohdokkaana. Päinvastoin pidetään niin kuin uusia suhteita pidetään hohdokkaana, koska ehkä osa syynä myös se, että et median kannalta saat paremmin siitä niin kuin tehoja irti, niin kuin kiinnostavia juttuja, että ketkä on nähty yhdessä missä tyyppisissä jutuissa. Ja niin kuin okei, toi on ihan fine tavallaan, että vaikka aviollista uskollisuutta ei pidetä hohdokkaana, no mä kyllä pidän. Ja me ollaan oltu Pipsan kanssa 30 yhdessä. Mä rakastan Pipsaa, hän on mun elämän nainen. Mä oon Pipsalle uskollinen. Mun mielestä siinä on hohtoa. Ei mun tarvitse kysyä keneltäkään, mitä mieltä niin kuin laajalti jostakin asiasta ollaan, kun mä oon itse niin kuin miettinyt ton. On ihan täysin mahdollinen sisääntulokulma kaiken kaikkiaan siinä pyrkimyksessä, mistä tässä Arts Equalissa voi ajatella esimerkiksi tuon kysymys, että kun se henkilö havahtuu tällaiseen henkilökohtaisen tason kysymykseen, että hetken, että missä on niin kuin mun mielestä niin kuin hohtoa? Hän löytää niin kuin hohtoa semmoisesta, mitä joku kulttuuri ei suoraan tarjoile hohdokkaana. Siis ajatelkaa se näin. Mä esitän tämmöisen tavallaan kokoavan yleisväittämän. Tiedostan, että tämä on aika tällainen pitkälle menevä kokonaisväittämä, mutta mun kannalta ajatellen, niin se on kuitenkin aika pitkälti sosiaalinen ilmiö, että mitä pidetään hohdokkaana vaikka. Jolloin sitten tietenkin voi sanoa, että no jos se on aika pitkälti sosiaalinen ilmiö, niin eikö se voi sitten vaikuttaa siihen, ainakin jossakin paikallisuudessa, että mitä sen paikallisuuden sisällä pidetään hohdokkaana. Et esimerkiksi tällainen yksi piirre, mulla on ollut niin kuin kiinnostuksen kohteena aika paljon. Siitä lähtien, kun mun semmoinen Paphos-seminaari, se on nimeltään Paphos-seminaari, kun se tapahtuu Kyproksella sijaitsevassa Paphoksen kaupungissa. Ja mä en ole parempaa nimeä keksinyt. Koko hoidolle, kun Paphos-seminaari, se on nimeltään Paphos-seminaari. Vähän hölmön nimi tavallaan. Siis Paphos-seminaari on mulla ollut 45 kertaa. Et siellä on ollut siis tuommoinen 5000 osallistujaa. Monet samat henkilöt uudestaan. Siis 2, 3, 5, 10 kertaa joku voi olla.
niin hankitun tämmöiseen tilanteeseen, missä on tuollainen 100-120 ihmistä, siis aika iso ryhmä. Hyvin eri taustaisia ihmisiä, että esimerkiksi viimeksi niin nuorin henkilö niin oli 14-vuotias, siis 14-vuotias. Hän oli siellä äitinsä kummitetinsä kanssa ja johon muun muassa liittyi sitten se, että et sitten tämä sohvi teki semmoisia pikku haastatteluja jostakin henkilöistä niin semmoisiin sohvin unelmauutisiin, mitkä hän on sitten julkaissut netissä. Hän muun muassa haastatteli yhtä toista tämän kyseisen Pafos-seminaariryhmän, missä itse oli tämä sohvi, osallistujaa toista semmoista herra Erästä, joka herra Eränen on eläkkeellä oleva murharyhmän mies, ja jonka puoliso niin on ollut monta kertaa siellä, mutta herra Eränen oli nyt ensimmäistä kertaa. Niin sitten, tulee tällaisia niin kuin kohtaamisia. Niin siinä Pafos-seminaarin tilanteessa, jos ei opiskella mitään, ja koska ei opiskella mitään, eikä myöskään ole mitään edes leikkimielisiä kilpailuja, eikä mitään niin kuin suoritteet ylipäätänsä, niin mitä tapahtuu mielenkiintoisesti on, että ihmiset sitten aktivoituukin sen viikon sisällä, mitä se kertoo, kestää. He aktivoituu ihmisinä eri tavalla kuin miten he aktivoituu silloin, kun heidän fokuksensa on jossakin suoritteessa. Ja se on vähän hämmästyttävää, että kuinka hallitsevasti sitten osoittautuu oikeastaan sieltä sen viikon sisällä, kun asiaa tarkastelee. Niin meidän elämä niin on suoritteissa niin myöskin yksityiselämässä ja myöskin lomalla. Koska mitä tapahtuu nyt, kun meidän orientaatio on suoritteissa, on, että käy erittäin vaikeaksi, mä palaan tähän hetken päästä, meidän on erittäin vaikea samanaikaisesti niin reflektoida vapaasti. Et kun sun aivot pystyy kaiken näköiseen aika huikeeseen, niin sillä on kuitenkin omat rajoitteensa sun aivoillakin. Yksi näistä se, että sä et pysty samanaikaisesti olemaan tehtäväorientoitunut ja sitten reflektoimaan silti samanaikaisesti vapaasti. Tähän sä et pysty. Tästä seuraa, että jos jostakin syystä sä kuitenkin haluaisitkin reflektoida vapaasti, niin silloin sun pitää jotenkin saada itsesi irti suoritteessa, mutta tämä on uskomattoman vaikeaa myöskin yksityiselämässä, koska meidän yksityiselämäkin itse asiassa täyttyy erilaisista niin kuin sille tunnusomaisista suoritteista. Ja mitä sitten tapahtuu tämän seurauksena mun käsityksen mukaan on, että reflektiivisyys meidän omana aikana, siis asioiden semmoinen ilmamaan moniulotteinen, niin laajempi pohdinta, niin on tosi ahtaalla. Hyvin mielenkiintoista. Kun periaatteessa kuitenkin eletään, niin kun maailmanhistoria ajatellaan, niin yhdessä siis kaikkien aikojen vapaimmista yhteiskunnista. Myöskin yksilön kannalta se tarkoittaisi sitä, että kuka tahansa voisi ajatella mitä tahansa. Mutta eipä vaan kuitenkaan sitten käytännössä näin tapahdukaan siellä arjessa, koska onkin syntynyt vahingossa semmoinen sosiaalinen asetelma, jossa se on tosi vaikeaa ja sen lisäksi hohdokkuusrakenteet suosii jotain ihan muuta. Ja tyypillisesti jotakin semmoisia tekemisiä, missä sä voit niinku vaikka kertoa jollekulle, että sä olet tekemässä just tämmöistä tekemistä. Se on niinku hirmu jännä ilmiö tämä, koska tietysti jos mä ajattelen itseni filosofina, niin filosofian pointti on uskoa siihen, että parempi ajattelu niin synnyttää parempaa elämää. Mutta se paras elämä tai parempi elämä se jonkun subjektin kannalta tarkoittaa, että hänen itsensä täytyy ajatella niitä ajatuksia. Pointti ei ole, että joku toinen on päättänyt, mikä on parempaa ajattelua sulle ja pyrkii sitten opettamaan sut siitä paremmasta ajattelusta. Ja sitten kun sä oot opetellut sen paremman ajattelun, sitten teet parempaa elämää. Tämä ei ole se ajatus mun mielestä. Vaan pointti on, että ihmiset itse ajattelisivat parempia ajatuksia sen oman elämänsä kokonaiskontekstissa. Mutta tämä edellyttää sitä, että ylipäätänsä tämä muskeli, tämmöinen reflektiivisyyden muskeli, saisi tilaisuuden esittäytyä ja aktivoitua sen ihmisen arjessa. Mutta tämä on käytännössä samalla tavalla hankalaa ja harvinaista,
systeemisesti kuin mitä jonkun laitapuolen kulkija leidin elämässä on vaikka teitittelyn muodon käyttö. Et erilaiset tekijät niin siinä arjessa aiheuttaa sen ilman, että kukaan se tarkoitti, että reflektiivisyys jää ihan niin kuin tosi vähiin. No mitä reflektiivisyys tarkoittaa nyt tässä esimerkiksi? No esimerkiksi sitä, että kerran mä olin yhden mun tosi terävän, ihan tosi lupaava väitöskirjan tekijä nimeltään Peter Kenttä, niin kanssa lounaalla, mutta tämä Peter on ollut kahteen kertaan mun Pafos-seminaarissa, sen lisäksi on ollut paljon mukana mun opetuksessa Otaniemessä, ne ollaan lounaalla. Sitten mä sanoin hänelle, että Peter, nyt kun sä muistelet sun kahta Pafos-kokemusta nyt jälkeen, niin nouseeko sieltä jotain sitten erityisesti esiin, joku tärkeä niin kuin oivallus, joku vahva hetki. Niin Peter sanoi, että hän muistaa kyllä ihan tosi selvästi semmoisen päivän, kun hänelle tuli niin kuin mieleen, että mä en ehkä soita mun äidille tarpeeksi usein. Siis jos te ajattelette, että joku niin kuin todella briljantti, superlahjakkuus on kaksi kertaa jossakin viikon seminaarissa, jos Esa Hannen puhuu 9-2, sitten kysytään jälkeen, sano joku juttu, että sieltä niin kuin, mikä nousee esiin, joku iso homma. Niin kaveri sanoo, että mä muistan ihan tosi selvästi, että yhtenä päivänä niin mulle tuntui siltä, että mä en ehkä soita mun äidille tarpeeksi usein. Niin on nyt esimerkki ajattelun liikkeestä. Niin siinä hellän dynaamisessa muodossa, mihin mä viittasin aluksi. Mä oon tästä ihan tosi ylpeä. Ja koska mitä se tarkoittaa nyt, jos sen ihmisen sisällä tällainen ajatus herää, on, että se varmaan tuo mukanaan muitakin vastaavia ajatuksia. Sitten sen lisäksi se tilanne, missä se ajatus herää, on sellainen, että siitä ei saman tien tule sitten jotakin muuta, ihan toisenlaista ajatusmaailmaa päälle. Että hän ehtii olla sen ajatuksen kanssasi jonkun aikaa. Minkä seurauksena voi tapahtua niin, että sen henkilön oma sisäinen suhde siihen ajatukseen, mikä hänelle heräisi, niin saa tilaisuuden, niin sitten syvyyssuunnassa niin, juureutua. Mutta kysymys silti ei ole ollut siitä, että Esa Hannen opettanut jotenkin vaikka äidin kunnioitusta tai äidille soittamista. Tästä ei ollut ollenkaan kysymys. Se on vaan, että ihmiselle voi esimerkiksi tommoinen asia tulla mieleen, jos hän niinku alkaa sitä miettiä. Ja se tilanne suosii sitä systeemisesti. No nyt tässä asetelmassa, niin ajatelkaa seuraavaa, että et nyt tämmöinen yksi taideesimerkki, mä toivon, että tämä tulee tarpeeksi hyvin nyt myöskin äänen volyymin osalta, mitä mä oon paljon käyttänyt, niin on nyt tuossa taululla. Tämä tämmöinen 3 minuutin musiikkiesitys, jossa Placido Domingo laulaa. Ja sitten Zubin Mehta siellä johtaa orkesteria, joka tukee tätä tapahtumaa, kun Placido Domingo laulaa. Ja mikä tässä on musta kiinnostavaa, niin on oikeastaan 3 tällaista inhimillistä perusilmiötä, siis jotka on ihmisissä sisäänrakennettuna, on hän 14-vuotias koululainen tai onko hän joku eläkkeellä oleva murharyhmän etsivä. Jokaisessa on kyky olla läsnä, joka on hirmu jännä ihminen kyky olla läsnä. Tietenkin meidän nykyympäristössä on paljon sellaista, joka sysää meitä pois läsnäolevuudesta ja jotkut yrittää sitten siihen ehkä vastavoimia joogalla, meditaatiolla, kaiken näköisiä juttuja. Ja me tiedetään vaikka, että Mikael Granlund esimerkiksi jääkiekkoilija, siellä kun hän odottaa vuoroa, meditoi. Että henkilöhän voi niin kuin, luoda tekniikoita, lisätäkseen läsnäolevuutta. Se on mahdollista, mutta siis tämä on tällainen inhimillinen mahdollisuus. Läsnäolevuus, missä suhteessa, kun tämä kappale lähtee liikkeelle, niin sä kyllä aistit siihen katsomatta, kuinka paljon sä oot just tällaista musiikkia harrastanut, tämän inhimillisen tosiasian, että kuinka valtavan läsnäoleva Domingo on, kun se kappale lähtee liikkeelle. No sitten hetken päästä kuvakulma muuttuu,
Ja kuvaan tulee toinenkin toimija, joka on kapellimestari Chubin Mehta. Mutta kapellimestari Chubin Mehtan kannalta tämä toinen vaihe tässä kappaleessa on melko helppo tämmöisen huippuorkesterin soittaa, niin hän ei siinä kovin paljon puutu orkesteriin. Hän sallii itsensä nauttia musiikin kauneudesta, silmät kiinni osittain. Mutta sitten hän kääntyy tämän laulajansa puoleen, tietysti hirmu harvinainen tapahtuma tuollaisen esityksen kuluessa. Mutta kun hän ei tarvitse orkesterista tässä nyt erikoisemmin huolehtia, niin siinä on ikään kuin tilaa tällaiselle meidän kannalta inhimillisesti erityisen kiinnostavalle rinnalla olevuuden ilmiölle, joka sitten välittyy niin hänen katseessaan, rinnalla olevuus. Siis tämä on se, että kun mä tuun takaisin Otaniemen puukotuksen jälkeen, mä näen siellä Jarmon yhden näistä vahtimestareista. Siis mä näen, kun hän tulee mua kohti. Ja kun siinä, hän niin kuin etsii jotakin sanaa, hän ei niin kuin oikeastaan niin kuin löydä sitä ihan semmoista, kuin hän haluaisi. Mutta ei tarvitse löytää. Se rinnalla olevuus niin viestiytyy. Muillekin konsteilla kuin sanojen välityksellä, ihmisellä. Siis rinnalla olevuus, teema numero 2, kun kuvakulma muuttuu ja kapellimestari tulee kuvaan ja kääntyy, niin sitten laulajansa päin. Ja mitä tämä pohjustaa, niin on tätä kolmatta mahdollisuutta, johon oikeastaan, jos mä ajattelen mun omia pyrkimyksiä, niin mun omat pyrkimykset tähtää tähän, joka on tällainen kohottuneisuuden ilmiö tai maagisen nosteen, mä käytän tämmöistä ilmaisua. Vaikka se nimitys ei siinä ole se oleellinen. Se itse ilmiö on se oleellinen. Siis se, että sä jollakin tavalla kohoat niin sen tilanteen voimasta. Että siinä on jotain sellaisia systeemisiä tekijöitä. Siis siihen kokonaisuuteen liittyviä voimatekijöitä. Minkä seurauksena niin sun oma oleminen on kevyempää. Sä jollain tavalla ikään kuin kohoat. On meille kaikille tuttu ilmiö sinällään jossakin porukoissa, niin me sen koemme ehkä jonkun taideelämyksen yhteydessä, saatamme nähdä sen, joku orkesteri niin jotenkin löytää toisessa sen esityksen kuuluessa, urheilussa sen silloin tällä näkee, siis tämän kohottumisen maagisen nosteen ilmiön. Sä näet tässä meidän hetken päästä videopätkässä. Kun kuvakulma muuttuu vielä uudelleen ja kapellimestari tulee uudestaan kuvaan, hän on erittäin vaativa nyt orkesterille, mutta samanaikaisesti hän seuraa tosi tarkasti laulajansa. Silloin lähtee liikkeelle tämä maagisen nosteen kohottuneisuuden ilmiö. Niin katsotaan tämä tähän näiden meidän teemojen havainnollistuksessa. Mä sen jälkeen tarkastelen sitä vähän lisää.
mä keskitän tuohon. Nyt siis tämä mielenkiintoinen ilmiö tässä meidän kannalta, niin tuo kohta 5, että joku voi olla joku vaikka maan paras tenori, ja sitten, että sulla on niin ihan kaikki pelissä. Että voisi ajatella, että okei, että tämä esitys voi ikään kuin yhtäkkiä niin kuin vahvistua. Mutta niinpä se kuitenkin vaan vahvistuukin. Ja jos sanoo, no minkä takia se vahvistuu, no sen takia, kun joku katsoi niin kuin sua tietyllä tavalla. Voisi sanoa, että onpa jännä homma, että kuinka on mahdollista, että joku huipputason ammattilainen kesken omaa esitystään niin voisi niin kuin vahvistua jostakin niin triviaalisesti jostakin vaikka katseesta. Niin vastaus kuuluu siitä syystä, koska huipputason ammattilainen on paitsi huipputason ammattilainen myöskin ihminen. Ja näin ollen siellä sisällä jossakin on joku pluskohta. Että jokuhan voi muistuttaa häntä niin kuin jostakin semmoisessa tilanteessa, kun hän oli hän itse niin kuin absoluuttisesti parhaimmillaan. Joku konservatorion pääsykoe. Niin kuinka hänen niin kuin kummitätinsä katsoi häntä, just tuommoisella katseella. Niin on tällainen ihmisessä oleva mahdollisuus. Niin sen vuorovaikutus ulottuvuuden osalta yhtäältä, mutta se varsinainen ilmiö tässä mun kannalta, joka on niin tärkeä, on se, mitä mä kutsun kohottuneisuudeksi. Että se ihminen jollain tavalla saa yhteyden, niin että ihmisenä olevuuden mahdollistaviin dimensioihin niin voimistuneesti. Jolloin sitten, jos hänellä on osaamista, niin se, mitä sitten syntyy, on enemmän kuin sillä samalla osaamisella olisi syntynyt. Ilman sitä kohottuneisuuden ilmiötä. Siis vielä toisella tavalla ilmattuna, että kun varsinkin alkuvaiheessa, niin tätä, minkä mä mainitsin, Paphos seminaari, joka jatkuu siis 20 vuotta, niin mä aika usein puhuin ihmisille siitä eri tilanteessa. Ja myöskin ihmiset, jotka olivat olleet mukana, niin puhuisivat ihan tosi innostuksella, no lähtökohtaisesti. Ja yksi tämmöinen sitten reaktio näihin puheisiin toistui, joka oli se, että vaikka jos joku pariskunta on se, kenelle vaikka puhuttiin, että sinähän tulee muitakin kuin pariskuntia tietenkin, kaikenlaisia ihmisiä, niin kuin sanoin. Mutta jos puhutaan pariskunnalle, niin sitten pariskunta saattaa esimerkiksi reagoida näin, että ei meillä ole mitään ongelmia. Joo, sitten se mun vastaus oli, että mut miksi pitää olla jotakin ongelmia, jos haluaa löytää niin seuraavan tason. Että jos on ongelma, niin sitten on tietysti syy etsiä joku ratkaisu siihen ongelmaan, mutta ei välttämättä tarvitse olla mitään ongelmaa, jotta silti olisi siis tämä elämään itsensään liittyvä fundamentaali ilmiö, kiinnostuksen kohteena, joka on se, että mennään seuraavalle tasolle. No miten sä voit mennä seuraavalle tasolle? Voisi sanoa no esimerkiksi sillä tavalla, että jotenkin sä löydät sellaisia ajatuksia, jotka siinä nykyisessä tilanteessa, joka varmaan erilainen kuin tilanne oli vuosi sitten tai 5 vuotta sitten, että siinä uudessa tilanteessa, niin sä löydätkin itsestä sellaisia ajatuksia, jotka auttaa sua menemään toisten kanssa siihen seuraavalle tasolle, vaikkapa sen kautta, että sä löydät toisista ihmisistä sellaisia puolia, että sun omien ajatusten kautta, mitä sä et niin kuin välttämättä niistä sun tutuista kavereista niin kuin normaalisti olisi löytänyt, niin on tällainen meissä oleva inhimillinen mahdollisuus, joka on dramaattisesti, mä uskon, alikäytössä. Mutta se, että se on alikäytössä, niin se on tällainen mun mielestä niin kuin, sosiaalinen sattuma. Että ei ole mitään erityissyytä, miksi noin pitäisi niin kuin joka paikassa tapahtua. Et vaikka yleensä ottaen vielä olisikin vaikkapa esimerkiksi niin, että suomalaiset eivät ole hyviä kannustamaan. No seuraavaksi siitä, että sun työyhteisössä myöskään kukaan ei saakaan olla hyviä kannustamaan. Tai että sä et itse voisi olla vähän parempi kannustamaan. Siis onko joku argumentti se, että yleiskulttuurissa vallitsee joku tilanne? Että jos mä olen yliopiston professori, kyllä mä saan olla ovella ja kätellä ihmiset, tulee sinne. Ja edelleen, että ihmiset eroo, no, kaiken näköistä tapahtuu, so what, mä en eroo silti.
Ja siis, että miksi mun pitäisi tehdä, mitä muut tekee joka hemmetin kohdassa? Siis mikrokäytösten muodon. Otetaan vähän vauhtia toisella tavalla. Aika tämmöinen tavallaan merkillinen tapahtuma sattui vuonna 1997 mulle siten, että semmoinen herra Saari otti mun yhteyttä, joka johti siinä vaiheessa sotainvalidien veljesliittoa. Pyynnöllä, että Esa, onnistuisiko semmoinen, että tulisit pitämään niin sotainvalidien viikon pääjuhlaan juhlapuheen. No, tämä oli kyllä valtava ehdotus. Ja valtava kunnia, mä tein ihan tosi paljon hommia niin sen puheen kanssa. Ja jälkikäteenkin, niin kun mä oon katsellut vähän sitä puhetta, jotkut on löytänyt jossakin mun kotisivuilta sen, kommentoi sitä ja näin, niin kyllä mä oon sit oikeastaan tekstinä aika ylpeä edelleenkin. Mä tein ihan tosi paljon hommia sen puheen eteen. Pitää kuitenkin muistaa, että se mitä Suomi sai aikaan toisessa maailmansodassa, oli yksi toisen maailmansodan suurimpia ihmeitä. Sen lopputuloksen osalta, mikä siihen sisältyy. Koska de facto Suomi pysäytti puna-armeija. Tämä on siis toisen maailmansodan suurimpia ihmeitä. Kuitenkin sodan jälkeen Suomi oli edelleen neuvostoton naapurissa, jota edelleen johti Josef Stalin. Niin ehkä voisi sanoa jälkeen, että oli aivan viisasta se, että siinä virallisella tasolla esiinnyttiin, että ikään kuin Suomi hävisi sodan. Siinä mielessä ikään kuin tällainen mitätöivä lähestymiskulma siihen ihmiseen nähden, mikä just oli synnytetty, niin omaksuttiin virallisella tasolla. Ehkä oli suhteessa Neuvostoliittoon viisasta. Mutta sehän tarkoitti sen sukupolven kannalta, joka sen ihminen oli sanonut aikaiseksi, sitä, että he eivät saaneet osakseen sitä kunnioitusta ja arvonantoa, mikä heille siitä ihmeestä olisi kuulunut. Mikä jatkui sitten oikeastaan aina siihen asti, kun neuvostot hajosi 91, niin äänenpainot siinä 90-luvun alkaessa pikkuhiljaa alkoi muuttua. Ja mitä tapahtui virallisella tasolla esimerkiksi oli, että presidentti Ahtisaari, niin 94, kun hän oli tullut presidentiksi, niin kutsui Mannerheimin ritarit, ketä heitä oli siinä vaiheessa jäljellä, niin itsenäisyyspäivänä juhlavastaanotolle. Mutta tosiasia on se, että he odottivat sitä kutsua 50 vuotta. No, se oli siis 94, mutta 97 oli tämä mun veteraanipuhe. Niin kuin sanottu, mä valmistin sen ihan tosi huolellisesti ja kaikki mitä piti tehdä oli vaan lukea se. Siellä edessä, mutta kun mä sinne eteen menin, niin sen tilanteen tunnevoima oli liian raju. Ja mitä tapahtui oli, että mä en ensimmäistä sivua päässyt läpi ennen kuin mä aloin itkeä siellä edessä. No teknisesti ajatellen, niin puheen pitäminen ei kyllä niin kuin kauhean hyvin onnistunut. Mutta johti kuitenkin siihen, että sitten mä sain muutaman päivän myöhemmin Kaunialan sotavammasairaalan kirjekuoreen sisältyneen kirjeen semmoiselta rouva Sylvi Askolalta, joka osoittautui, että oli ollut siellä yleisössä, niin hän tässä kirjeessään tosi kauniisti kiitti tästä mun puheesta. Hän oli sodan aikana ollut sairaanhoitaja ja nyt hän oli vaikea reuma. Niin hän eli Kaunialan sotavammasairaalassa. No mä tutustuin sitten tähän rouva Askolaan. Tämä tuli tietoon Kaunialassa, niin hoitajat sitten soitti mulle sieltä, että Esa, ootko tietoinen, että Sylvi täyttää 90 vuotta silloin ja silloin. Meillä on pikku juhlat tuolla ruokalassa. Olisi tosi hieno, jos pääsisi tulemaan. No päivänä mulle mahdollinen, sinne mä sitten menen. No, siellä on rouva Askola ottamassa onnistelta vastaan ja hän oli ihan uskomattoman lyhyttä rouva Askola, mutta ihanan näköisenä hän siinä on semmoinen vihettävä
leninki päällä ja semmoinen sinivalkoinen kukkakunnu päässä. Siellä on rouva Askola. Sitten tulee mun vuoro. Mulla on siinä komeet pitkät ruusut, siis suurin piirtein puolet rouva Askolan pituudesta. Nämä ruusut ja mä ojennan nämä sitten rouva Askolalle, joka mun yllätykseksi ei näyttänyt oikeastaan kohdistavan huomiota siihen, mitä mä hänelle sinä oon antamassa. Muistan, kun mä olin vähän hämmästynyt, mulla oli sellainen tunne, että onko mun takana tulossa joku hänen kummilapsensa tai lapsenlapsensa tai joku tällainen erityisen tärkeä henkilö, koska tuntui, että hän ei ole ihan keskittynyt siihen, mitä mä hänelle siinä yritän niin antaa. Mutta se ei ollut se syy, vaan se syy siihen, että hän ei ollut niinkään keskittynyt siihen, että mitä mä hänelle siinä olin antamassa, oli, että hän oli nähnyt sellaistakin mut siellä jonossa. Ja tehnyt oman päätöksensä. Ja mitä se oli, että otti mua käsistä kiinni, katsoi mua silmiin ja sanoi, että voi onnea, että sinä tulit. Koska on yksi asia, mistä olen halunnut sinulle sanoa. Ja se asia on se, että minä rukoilen sinun puolestasi. Sen johdosta, että sinä puhut perheiden puolesta ja lasten puolesta ja inhimillisen lämmön puolesta semmoisella tavalla, että ihmiset kuuntelevat. Se on rouva Askola mulle Kaunialan sotavammasairaalan Ruokalassa niin 9-vuotispäivillään. No tää oli kyllä järisyttävää. Siis huomatkaa, että kun joku henkilö tekee jotain, sanotaan vaikka pysäköi autonsa, niin voidaan ajatella, että okei, että sehän voi herättää ajatuksia. No nyt kun herää joku ajatus, niin se ajatus niin voi olla niin sen henkilön kannalta voimistava, mutta on se tässä. Mutta sitten seuraavassa hetkessä tapahtui jotain muuta, joka viekin häntä alaspäin. Mutta niiden tapahtumien joukossa, kun meille tapahtuu, niin on kuitenkin semmoinen osajoukko tapahtumia, jonka logiikka on sellainen, että et jotain voi tapahtua, joka herättää ajatuksia, jotka on plusmerkkisiä, mutta ne ajatukset, mikä herää, jotka on plusmerkkisiä, ei ole mitä tahansa plusmerkkisiä ajatuksia, kun ne saattaa olla niin sun niin syvempiä ajatuksia. Siis sun syvempiä ajatuksia. Sitten jos sattuisi niin, että se tilanne on sellainen, että se sallii sen syvemmän ajatuksen, mikä nyt heräs, niin olla siinä sun sisäisessä järjestelmässä jonkun aikaa, niin kasvaa todennäköisyys, että sä sait siitä kunnolla kiinni sit sun syvemmästä ajatuksesta. Siitäkin huolimatta, että se kyseinen syvempi ajatus ei välttämättä ole sellainen, että sä pidettäisiin laajalti vaikka hohdokkaana. Mutta se voi sun kannauksessa sitä asiaa reflektoida, että hei, tää on ihan fundamentaalista. Ja näin ollen sitten, niin sä voimistut sun omassa rohkeudessa toimijallakin tietyllä tavalla, koska sä tiedät, mistä käsin sä toimit. Jos me ajatellaan pihtämisen koston kierre, jos me ajatellaan sellainen niin kuin suhteellinen latistavuus niissä ympäristöissä, missä me toimimme systeemisesti, niin keskeinen vastavoima on syvempi ajatus, mikä tulee sun sisältä. Mutta niin kuin mä sanoin aikaisemmin, niin semmoisia ympäristöjä, missä me voisimme löytää meidän syvemmät ajatukset, ei välttämättä hirveästi tarjolla. Ja tämän seurauksena, niin mitä tapahtuu on, että me tulemmekin mukaan sitten toistemme kautta, niin me ei itsemme nähdä semmoisella otteella, jossa ei välttämättä ilmene mikään syvempi ajatus, on ylipäätänsä. No nyt tämä teema, mitä me ollaan, mitä me ollaan Raimon kanssa, hämäläisen Raimon kanssa, niin tämän systeemiäly oikeastaan sanan kautta pyrkineet tekemään liittyy siihen ajatukseen, että kun on kaikennäköisiä kokonaisuuksia, kaikennäköisiä järjestelmiä, kaikennäköisiä, niin kuin voisi sanoa, systeemeitä. Jos käytän siis nimeä systeemi jollekin kokonaisuudelle, missä on erilaisia osia, missä on erilaisia niin kuin vaikuttavuuksia, missä on erilaista dynamiikkaa. Niin joissain tapauksissa se systeemi on meihin nähden niin irrallinen, että voimme näin ollen tarkastella sitä ulkoa käsin. Että vaikka tämä mikrofoni, mikä on tässä kädessä, niin on Esaariseen nähden ulkoinen laite, jolla on tietty rakenne, tiettyjä ominaisuuksia. Ja näin ollen sitä voidaan sitten objektiivisesti tarkastella.
Ja näin ollen myöskin sitten parantaa erilaisilla objektiivisilla konsteilla, koska se on sellainen systeemi, mihin nähden, niin me ei menetetä mitään, vaikka me mennään ulkopuolelle sit järjestelmässä, kun se täytyy olla siellä sisällä. Mutta inhimillisessä ympäristössä monet kokonaisuudet niin ei täytä tätä ehtoa, vaan saatkin siellä sisällä. Ja kun saat siellä sisällä, niin sen lisäksi vielä voi olla niin, että se kokonaisuus, mikä on kysymyksessä, on vasta tuloillaan. Mikä seurauksena, niin ei ole ainoastaan, että sä et pysty astumaan sieltä ulkopuolelle, vaan sen lisäksi niin, tilanne on se, että sä vaikutat kaiken aikaa siihen kokonaisuuteen, mutta kun sä vaikutat sen kokonaisuuteen, se kokonaisuus kanssa vaikuttaa suhun. Niin nyt jos haluttaisikin olla älykkäitä tommosessa tilanteessa, eli haluttaisiin ollakin älykkäitä siinäkin tapauksessa, että se systeemi, mihin nähden sä haluat olla älykäs, on sellainen, että sä oot sen sisällä. Niin herää kysymys, no mitähän kaikkea sitten tarvitset? Niin voisi sanoa, no aika luonteva vastaus kai olisi sanoa, että no silloin kun tarkastellaan jotakin esimerkiksi mekaanisia systeemeitä ulkoa käsin, niin voidaan rajoittaa hyvinkin paljon niitä erilaisia menetelmiä, millä sitä jotakin systeemiä ulkoa käsin tarkastellaan. Mutta jos sä oot siellä sisällä ja haluat olla älykäs, niin eikö kannata käyttää kaikkea, mitä on niinku tarjolla? Ja sehän voi olla, että et osan siitä, mitä on tarjolla, sä pystyt ikään kuin niinku ymmärtämään tai selittämään, että miksi se toimii. Mutta osa voi olla sellaiset, että sä et osaa selittää, miksi se toimii. Miksi joku tietty tapa vaikka istua jossakin musiikkiesityksessä niinku toimii paremmin kuin toinen tapa. Et, niinku, onpa hämmästyttävää. Siis tämähän me tiedetään esittävistä taiteista, että niinku pieni muutos onkin yhtäkkiä niinku massiivinen muutos. Koska ihmiset kokee sen jonkun eri tavalla. Ei tarvitse tietää, minkä takia näin on. Oleellista on, että niin on. Että sä teet kokeilu, että ihminen löytää itsensä siinä tilanteessa niin, että se juttu toimii. Et kun Zubin Mehta tekee tämän katseen, niin tuskin hän ajatteli sekuntia ennen kuin hän lähti sen katseeseen, no mitähän jos meikäläinen tempasisi tästä sen kannustavan katseen. Niin Placido saisi itsestään vähän niin kuin kunnollista kirti. Että hän vaan niin kuin tuli tehneeksi sen tilanteen sisältä. Ja edelleen sitten taas Placido, joka laulaa siinä, niin eihän hän niin kuin toljota kapellimestaria. Hän näkee sieltä silmäkulmasta, kun niin kuin Zubin kääntyy. Hän niin kuin aistii sen niin kuin arvostuksen ja semmoisen ihailun ja niin kuin innostuksen ja uskon, että tästä tulee ihan mieletön. Ja he molemmat muodostavat siis osan siitä jostakin systeemistä, mutta se systeemi sisältää tällaisia niin kuin sanattomia, siinä tilanteessa esiin avautuvia komponentteja. Niin tämä oli siis se meidän ajatuksemme systeemiälystä. Niin tämmöisenä pyrkimyksenä hahmottaa onnistumista kokonaisuuksissa silloinkin, kun sä et oikein tiedä, että miksi joku kokonaisuus sillä tavalla toimii, kun se toimii, vaikka Pafos-seminaarissa. Niin alussa mua niinku hämmästytti, että miksi tämä tuntuu niinku hyvältä, että tässä on aika paljon ihmisiä, koska yleinen käsitys silloin ja edelleenkin niin tuommoisesta intensiiviseminaarista on se, että siinä kansi olla niinku vain vähän ihmisiä. Ja sitten sen lisäksi niin varmaan niiden ihmisten kuitenkin kannattaa Esa olla sit sellaisia, että heillä on niinku tietty niinku koulutustaso. Koska sä oot itse tällainen yliopistomies ja näin, säkin tykkäät kehitellä asioita käsitteellisesti, niin sehän haittaa sitä kokonaisuutta, jos ihmiset kaikki eivät ole niin kuin akateemisen taustan ihmisiä. Mutta mun tunne oli, että se päinvastoin on jotenkin ihan valtavan arvokas, kun ihmiset on ihan täysin erilaisia esimerkiksi sen suhteen, että onko heillä joku akateeminen tutkinto vai eikö ole. Ja tämä oli mun siis tunteeni. Ja se tunne perustui sille, miltä se tilanne tuntui. Ja nyt siis kun me ollaan tätä systeemiälyteemaa pyritty Raimon kanssa meidän tiimissä hahmottaa, niin nämä 8 tällaista avainulottuvuutta on sieltä noussut esiin. Mä mainitsin nämä vaan siitä syystä, että jos sä ajattelet nyt sitä, että minkä takia joku sun taideproggis niin kun synnyttää hämmästyttävän paljon vaikutusta
niihin ihmisiin toisissa nähden, jotka on mukana siinä taideprojektissa ja jossakin Annan talo, missä tapahtuukaan, niin yksi syy voi olla vaikka se, että syntyy tämmöinen sanattoman yhteyden tilanne, jossa siis nämä ihmiset aktivoi itsestään siinä systeemissä, siinä paikallisessa systeemissä, mikä se Annan talolla vaikka esimerkiksi tapaus on. Niin he aktivoi itsessään sellaisia puolia, mitä jokaisessa ihmisessä joka tapauksessa on. Mutta useimmat systeemiympäristöt eivät suosi sanattoman yhteyden syntymistä. Et voi sanoa, mikä tahansa palaveri alkaa niin, että ihmiset muodostaisivat toisensa niin tietoisesti vahvempaa sanatonta yhteyttä. Mutta koska uskotaan, että sillä on merkitystä sen varsinaisen agendan kannalta, kun siellä käsitellään nyt arts equal jotakin niin kuin kysymyksiä, vaikka jos on arts equal homma, niin tämän takia ikään kuin mennään siihen niin asialistaan niin mun mielestä liian suoraan. Tässä mielessä ei systeemi älykkäästi. Siis toisilmaisten tässä kohdassa vaikka unohtaa siis sanattoman yhteyden ulottuvuuden. Tai vastaavasti, jos mä ajattelen se toisella tavalla aikaansaavuus, yksi on tällainen taideprokkiksien iso lupaus ihmisten kannalta on se, että kun taideprokkisten yhteydessä, niin ihmiset tyypillisesti tekee jotain. Mutta kun ihmiset tekee jotain, siinä ei ole niinkään se suorite funktionaalisesti, mikä on se pointti, vaan se ihminen ylipäätänsä tekee jotain, jolloin sä ehkä saat sen ihmisen ylipäätänsä tekemisen tilaan, hän niin kuin tarttuu. Mutta kun ihminen tarttuu, niin tämä ulottuvuus, aikaansaavuus, niin aktivoituu hänessä. Mutta se on geneerinen kategoria. Että se pätee mihin tahansa kokonaisuus onnistumiseen, että sun täytyy niin kuin tarttua asioihin. Mutta se tarttuvuus saattaa olla sellaista, mihin nähden se ihminen on ihan samalla tavalla kuin vaikkapa johonkin kunnioittavaan teitittelyyn jossakin elämänympäristössä. Ihminen saattaa vieraantua siitä ulos. Tai itse kohottumisen ilmiössä ihminen saattaa vieraantua ulos. Niin mikä tahansa näistä on sellainen, että me saadaan vieraantua niistä että enemmän tai vähemmän ulos. Ja tämän takia on tärkeää niin yrittää pitää semmoinen checklista mielessä. Että suhteessa mihinkä se parantamisen pyrkimys kaiken kaikkiaan siinä inhimillisessä suunnassa, mitä tavoitellaan, voisi kytkeytyä. Siihen liittyy tämä pieni lista. Et sanotaan vaikka asenne, siinä on miinusmerkkisenä, näitä on niin kuin itsearviointilausekkeita noin. Mutta tässä nyt oleellista, että tämä yleinen orientaatio enemmänkin kuin mitä ne itsearvioitaiset on, asenne miinusmerkkisenä puolustuneen virheiden selityksillä, koska usein näissä itsearviointilomakkeissa siellä on joku niin kuin negatiivinen kysymys, koska positiivisilla kysymyksillä niin kuin se saattaa vinoutua sen seurauksena, kun ihminen haluaa uskoa itsestään, ylitse sen, mikä on realistisesta positiivisessa suunnassa. Mutta jos kysytään vaikka, että minkä takia on niin kuin hyödyllistä kokonaisuuksien onnistumisessa, se, että jos ihminen ei puolustele omia virheitään selityksillä, no toihan on ihan tervettä järkeä. Että kasvaa todennäköisyys, että sä niin kuin löydät jotain, mitä parantaa, jonka takia sitten se sun mahdollisuus onnistua siinä kokonaisuudessa kasvaa. Niin kaikki tämä nyt... mä keräisin loppujen lopuksi yhteen niin kuin seuraavaan, että kun tämmöinen tuolla vanha yliopistotalolla oli kerran semmoinen tilaisuus, jossa vanhemmuus oli tarkastelun alla, niin tauolla sitten yksi lady kysyi multa, joka oli aika jännä siinä tilanteessa, kun se ei liittynyt siihen teemaan, mutta lady kysyi multa, että Esa, onko sulla millaisia unelmia? Niin mä sanoin, että no on mulla yksi unelma. Ja voin kertoa ihan heti, mikä se on. Ja se unelma on se, että me mennään Pipsan kanssa kohti Ekbergin kahvilaa, joka on lähellä, missä me asutaan. Jossa me ollaan käyty siitä lähtien, kun me suhde alkoi 80-luvulla. Jossa meidän pojat oli ensimmäistä kertaa, kun oli... 2 viikkoa vanhoja semmoisessa kanto semmoisessa systeemeissä. Ja Jonnekka silloinen se myymäläs vastannut semmoinen Irma, oli sanonut tuolle rouva Ekbergille, hän kertoi myöhemmin, että Irma oli niin hirveän tohkeissaan, että kun Pipsalle Esa on syntynyt kaksoset, että rouva Ekberg, nyt pitää hankkia kyllä toinen syöttötuoli vielä. Ja se oli vain yksi, mutta sitten
tuli tällainen kvanttihyppy. Nyt sieltä taitaa olla jopa kolme niitä. Niin, no, joka tapauksessa se liittyy monella tavalla meidän historiaan. No, me ollaan matkalla Ekberin kahvilaa tapaamaan meidän poikia. Ja me ollaan Pipsan kanssa 80-vuotiaita. Ja kun me tullaan sinne saliin, niin pojat on jo siellä. Ja pojat on siellä sen johdosta, että he tietää, että äiti ei tykkää istua kaikissa paikoissa täällä. Että kaikki paikat on hyviä paikkoja, mutta siitä huolimatta äiti ei tykkää joka paikassa istua. Niin tämän takia pojat on tullut hyvissä ajoin. He haluaa varmistaa sellaisen paikan, missä äiti tykkää istua. He istuu siellä jossakin vaikka kulmassa. Sitten me lähestytään sitä pöytää. Ja kun me lähestytään sitä pöytää, niin mitä tapahtuu on, että kaverit nousee seisomaan. Minkä jälkeen toinen miehistä tulee ja auttaa äidin takin pois. Minkä jälkeen niin me istutaan. Niin tämä on se unelma. Että jos sanotaan näin, että mihinkä lopulta niin se maailma, minkä sisällä me tässä tunnustellen olemme, toivottavasti parantaminen mielessä, mutta sieltä sisältä käsin sillä tavoin, että et sä et välttämättä tiedä, miksi joku toimii, että minkä takia vaikka yhteydessä olevuus toiseen ihmiseen niin toimii siinä merkityksessä, että jos yritetään saada asiat aikaiseksi, niin sen toisen vaikka tuntema hyväksyntä, niin edesauttaa siinä pyrkimyksessä. Sä et tiedä, miksi noin on, mutta noin kuitenkin käytännössä tosiasiassa on. Samoin kuin sitten se, että et mitä syvempi on se sun oma yhteys sun omaan ihmeeseen, ja musta tämä on se oikea ilmaisu sille, niin sitä todennäköisempää on, että sit siitä käsin voit ammentaa sellaista, että mitä tahansa onkaan sitten sosiaalisessa mielessä hohdokkaana pidettyä jossakin yhteisössä, mitä tahansa erilaisia pihtämisen kostonkieteen niin versioita siinä ympärillä vaanii. Niin kasvaa todennäköisesti, että sä niin kuin pystyt sitten toimimaan niin kuin siitä sun omasta syvemmästä ajatuksesta käsi se niin kuin ihmeen suuntaisesti, niin jolloin sitten jos on semmoinen laajempi ympäristö, joka antaakin sitten vipua, niin kyllä se on sellainen mahdollisuus, mihin voisi kuvitella, että et joku haluaisi aika vahvastikin tarttua. Et siis ehkä mä sanon vielä viimeisenä pointtina tällaisen, että mä olin Oulussa. Ja sitten siinä aamiaishuoneessa, niin mä olin just lähdössä, niin semmoinen lady, kun keräsi siinä astioita, sitten pysäytti mut ja sanoi, että kuule, että sä näytät tutulta, että tunnetaan me jostain. Niin mä sanoin, että voi olla. Ja no sitten hän sanoi, mikä sun nimi on. Mä sanoin, että mä oon Esa, että mä oon Saaris Esa, jolloin sitten tämä lady otti vähän askeleen taaksepäin ja arvioi tilannetta tarkemmin ja sanoi näin, että no kaikkihan me vanhenemme. joka nyt siis kyllä pitää paikkansa. Mutta tarkoittaa sitä, että sanotaan, että jos sulla on tällainen hanke, mikä tämä Arts Equal on, niin mä sanoisin, että no ihan kyllä nopeasti tämmöistä toista hanketta varmaan sun kohdalle ei tule. Niin chanssina. Ja urheilussa se näkee hyvin selvästi, että jokainen on niin kuin nuori lupaus jonkun aikaa. Ja sitten loppujen lopuksi sä oot niin kuin siellä ykköskentässä, mutta sä oot siellä ykköskentässä vaan niin kuin tietyn ajan. Et vaikka se jatkuu kuinka uskomattoman kauan, niin loppujen lopuksi kuitenkin sitten niin tulee se hetki, kun Teemu on viimeisissä arvokisoissa. Tämä on tämän Oulun leidin musta niinku syvällinen viisaus. Ja sitä kautta siis muistutus siitä, että tämä on se hetki, kun kannattaa iskeä. Okei, hyvät ystävät, siihen mä olisin asettanut pisteen. Kiitoksia keskittymisestä ja onnea matkaan. Kiitos Esa Saarinen näistä ajatuksista. Meidän on hyvä jatkaa iltapäivällä, kun työskentelemme ryhmissä.
Nyt meillä on tunnin lounastauko ja pyritään pitämään hyvin täsmällisenä. Aloitetaan kello 12.30 Anne Pässilä vetämällä jameilla. Kiitoksia.